Kuten kuvasta näkyy, meitä on täällä 3 tänään ja meillä on täällä mukana treidaava analyytikko. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä, Jukka ja Olli Koponen myös tällä kertaa keskustelemassa osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Ja sä oot vissiin, Olli, nyt ensimmäinen analyytikko, kun on meillä täällä vieraana. Me ollaan Nordnetin sisällössä kyllä ainakin Sauli Vileniä kierrätetty parinkin otteeseen, mutta Traders Clubissa niin ei ole vissiin ollut analyytikkoa kertaakaan. Meillä oli semmoinen osakejahtisarja jossain vaiheessa, missä Sauli oli taas eri asia. Vieraana. Se oli eri asia, eli niin kuin Wernerihän meillä kävi kanssa, mutta Werneri ei ole analyytikko. Just näin. Olli on ensimmäinen analyytikko vieressä. Tervetuloa. Kiitos. Tämä on suuri kunnia päästä Traders Clubiin näin ensimmäisenä analyytikkona fundamenttianalyysin puolustajana. Loistavaa. Haluatko sä niille katsojille, jotka ei mahdollisesti sua tunne vielä, niin kertoa pikkasen, että kuka on Olli Koponen? Joo, 35-vuotias tuore perheen isä. Onneksi olkoon. Kiitos. 4 tuntia nukuin viime yönä, että katsotaan mitä tästä jaksosta tulee. Mutta vaippoja vaihdettu tässä vastikään aika paljon. Kainuusta kotoisin, sitten helsinkiläisten nyt osakeanalyytikko. Inderesillä ollut töissä 6 vuotta, kohta 7 vuotta. Seuraan siellä raksasektoria pääosin ja muitakin yhtiöitä, vähän pienempiä yhtiöitä ja sen takia oikeastaan, koska olen myös koulutuksellani rakennusinsinööri, aikaisemmin ollut töissä myös Raksalla joskus ja sen takia sain tämän nakin sitten seurata näitä rakennusalan yhtiöitä ja vapaa-ajalla ja ehkä intohimon kohteina on sijoittaminen ja markkinat ylipäätänsä ja myöskin ehkä tässä keski-iän kriisin kynnyksellä niin tämmöinen kestävyysurheilu, että saa sitten pääkopan ja kropan pidettyä jonkinlaisessa kunnossa, mutta ehkä mä oon täällä sitten sen takia, kun markkinat ja treidaaminen ja ehkä osakeanalyysi kiinnostaa, niin juttelemaan teidän kanssa näistä asioista. Ennen kuin päästään tähän niin kuin jakson pihviin käsiksi, eli treidaamiseen, niin kun sä oot nyt osakeanalyytikkona kumminkin Inderesillä, niin millainen sun normaali työpäivä on? No jos puhutaan ihan työpäivästä, joka ei ole tuloskaudella, seuraa aika paljon siitä, että minkälainen sitten työpäivä on silloin, kun ei ole hirveätä kiirettä koko ajan, niin normaali työpäivä heräilen siinä aika aikaisin, katselen vähän mitä yön aikana tapahtunut Jenkeissä ja Aasiassa, ehkä onko tullut mitä isompia uutisia. Sitten tietenkin, että onko yhtiöltä mitä seuraan tai vaikka verrokelta tullut mitään uutisia siinä ennen aamua, mitä pitäisi mahdollisesti kommentoida tai ottaa huomioon omassa analyysissä. Mitä lähteitä käytät näihin? No ihan yhtiöiden omia sivuja seuraan, jos yhtiökohtaisista uutisista puhutaan, mutta sitten ihan yleisiä uutiskanavia sitten yleisien uutisien seurantaa, niin Bloombergia ja Wall Street Journalia ja Twitteriä totta kai käytän aika paljon sitten myöskin tuon yleisen markkinauutisien seurantaan. Ja totta kai sitten kurssigraafeja ja hintaliikkeitä seuraan myös päivittäin ja niitä sitten TradingView tai muiden tämmöisten graafisivustojen kautta. Sitten kun on ehkä aamun uutiset, jos ei tule mitään yllättävää, niin sitten pikkuhiljaa siinä sitten mennään ehkä päivän työhön. Se voi olla sitten jotain laajan, meille tulee aina niin kuin vuosittain yhtiöstä laajempi raportti ja yleensä näitä sitten päivitetään silloin, kun ei ole tuloskautta ja hirveätä kiirettä. Niin näitä sitten päivitetään, käydään läpi markkinaa, haastatellaan yhtiötä ja ehkä myös verrokkeja jossain tapauksessa. Katsotaan, mitä verrokit ovat kertoneet markkinasta, mitä tutkimuslaitokset ovat kertoneet markkinasta tai trendeistä tai muusta ja pyritään sitten parantamaan omaa ennustemallia ja sitä myöten sitten myöskin päivittämään sitä raporttia tai tekemään ihan uusi raportti, jos on uudesta yhtiöstä kyse. Ja siinä sitten aika pitkälti päivä menee erilaisissa askareissa, riippuen sitten minkälaisia hommia on päällä. Yleensä siinä niin kuin jenkkiavauksen aikaan seuraan jenkkipörssiäkin jonkin verran silleen, että totta kai ehkä myös omankin sijoitustoiminnan kannalta niin pitää seurata niin kuin jenkkipörssiä, sen avautumista ja liikkeitä siellä. Ei ehkä silleen minuuttitasolla, mutta kuitenkin niin kuin, päivittäin tulee siitä seurattua. Sitten ehkä niin kuin illemmalla tulee tehtyä töitä jonkin verran, tulee seurattua sitä yhtiötiedotevirtaa tai uutisvirtaa, että tuleeko siellä jotain semmoista, että pitää
vaikka reagoida huomiseen. Että meillähän voi olla riippumatta päivästä, onko sitten perjantai tai seuraava päivä vaikka pyhä tai muuta, niin meillä voi tulla silloin vaikka perjantaina kello 10 tiedote, johon meidän pitää reagoida seuraavan pörssipäivään mennessä, jos se on semmoinen tieto, millä on merkitystä, että monesti on tullut jotain vaikka tulosvaroituksia yhtiöiltä ja sitten se on vaikka ostaa suosituksella ja yhtäkkiä tulee negatiivinen tulosvaroitus, niin kyllä siinä on mukava lähteä viikonlopun viettoon, kun on ollut väärässä ja sitten pitää tehdä vielä töitä koko viikonloppu, että nämä on aina vähän ikäviä, mutta kuuluu lajin luonteeseen, voisi näin sanoa. Tulospäivät on sitten aika kiireisiä, että ne menee aika pitkälti sitten aamulla herää siihen, että rupeaa valmistelemaan sitä tulospäivää ja kirjoittaa vähän niin kuin mahdollisia pikakommentteja tuloksesta ja sitten saadaan raporttia, kommentoidaan sitä ja sitten päivitellään ennustemalleja ja tehdään sitten päivitysraporttia seuraavaan pörssipäivään ja joskus tulospäivinä onkohan meillä ennätys, taitaa olla joku 5 tulosta tullut yhdellä analytikolla yhtenä päivänä. Mulla on varmaan 3 ollut, vai 4, kun mulla on yhtenä päivänä ollut. Että kyllä siinä niin kuin aamu 5, melkein siinä aamu 5 joskus saattaa mennä, että se on niin kuin kellon ympäri saattaa joskus olla. Mutta sitten taas on yksittäisiä päiviä ja sitten kun tuloskausi helpottaa, niin niitä voi sitten tehdä vähän helpompiakin päiviä, että saa sitä kautta sitten lepoa. Mutta aika syklistä on tämä meidän työ niin sanotusti, että 4 kertaa vuodessa niin erittäin kiireistä tiettynä ajanjaksona ja varsinkin nyt kun kaikki yhtiöt vielä laittaa samalle päivälle nuo tulosraportoinninsa, niin se tuo meille aika paljon lisäkuormaa sitten tietyille päiville, mutta toistaiseksi on selvitty. Vau, pitkiä päiviä. Ihan mielenkiintoista, niin miten hyvä pääsy analyytikolla on sitten yrityksen, talousjohtajien, toimitusjohtajien luokse. Jos tulee jotain semmoisia kysymyksiä, niin miten usein niitä omia kysymyksiä pääsee esittämään sille johdolle? No, riippuu vähän suhteesta ja tietenkin, että miten iso yhtiö on. Mitä isompi yhtiö, niin sitä ehkä harvemmin pääsee ja ei ehkä suoraan pääse sitten talousjohtajan tai toimitusjohtajan puheelle, vaan se menee sitten IR:n kautta, eli sijoittajasuhdejohtajan kautta tai sen tiimin kautta sitten ne kysymykset. Ja tietenkin sitten järjestetään aina analytikoille erikseen kyselytunteja tai tämmöisiä tapaamisia sitten johdon kanssa. Mutta sitten taas pienemmissä yhtiöissä, niin siinä taas aika pitkälti voi olla semmoinen puhelinyhteys toimitusjohtajan tai talousjohtajan kanssa, että saattaa, jos tulee joku tiedote tai uutista vaikka markkinalta, niin voi kysellä ja soitella sitten samana päivänä, että mitä tämä tarkoittaa teille ja mitä vaikutuksia sillä voisi heidän liiketoimintaan olla. Totta kai he ei välttämättä usein tai eivätkään usein oikein sano mitään muuta kuin siinä tiedotteessa sanotaan, että se ei voi oikein mitään muutakaan kertoa ja usein sitten vasta niin kuin tulosraporttien yhteyksissä ja tulospuheluiden yhteyksissä niin saadaan sitten enemmän lisätietoa, jos tulee jotain tosi isoa juttua sitten vaikka kesken tuloskauden. Mutta ihan niin kuin voi olla myös tietenkin isompi yhtiö, jos on vaikka pitkään seurannut jotain yhtiötä, niin kyllähän sielläkin sitten syntyy suhteita talousjohtajaan ja toimitusjohtajaankin tai voi syntyä ja sitten sitä kautta voi myös ihan tälleen henkilökohtaisesti soitella perään sitten, jos tulee jotain kysyttävää. Eli onko siinä semmoista niin informaatioetua oikeasti? Että jos miettii, että niin kuin sanoit, niin saattaa olla, että sitten ne toistaa samaa asioita kuin vaikka jossain tuloskatsauksessa sanottu, niin he tavallaan toistelee vaan sitä ääneen. Vai jos saa tämmöisen henkilökohtaisen yhteyden, että sä voit sunnuntai-ilta soittaa vaan, että moro, että mites tää homma, niin varmaan silloin on jonkinnäköistä infoetua, mutta muuten niin kuulostaa sieltä, että ei hirveästi ole. Ei välttämättä informaatioetua, mutta sen, että ymmärtää ehkä sen tiedotteen, mitä siinä on oikeasti sanottu. Että nehän voi olla joskus aika kryptisiä ne tiedotteet, mitä niissä oikeasti on sanottu ja tietenkin jos tulee vaikka tämmöistä jotain rahoitusjärjestelyä ja muuta, niin niissähän on aika monta semmoista, aika paljon sitä jargonia ja semmoista, mitä on hyvin vaikea ehkä yksityissijoittajan ymmärtää niin kuin ihan suoraan lukemalla sitä paperia ja totta kai siinä et ymmärtää sen tiedotteen ja vaikka kaupan, mistä on tiedotettu, niin siihen auttaa se kaksinvälinen puhelu sitten vaikka talousjohtajan tai IR:n kanssa, että IR:tkin hyvin usein, varsinkin sitten isommissa yhtiöissä ja pienemmissäkin yhtiöissä, niin, tai ei ole tullut vastaan niin kuin huonoa IR, joka ei olisi sitten pallon päällä siitä, mitä on tiedotettu juuri, että kyllähän IR:tkin osaa sitten sitä liiketoiminnasta puhua hyvin ja varmaan niin kuin paremminkin ymmärtävät sijoittajan näkökulmaa, tai voivat ymmärtää paremmin kuin sitten vaikka talousjohtaja tai vaikka toimitusjohtajakaan.
No ihan lyhyesti, niin miten kuvailisit nyt näiden itse seuraamien yhtiöiden tilaa tällä hetkellä? Eli miten Suomen rakennussektori tällä hetkellä voi ja ollaanko pikkuhiljaa ponnistamassa ylöspäin? Noi isoimmat yhtiöt, YIT, SRV, nehän ei niin kuin hyvässäkään suhdanteessa ole pärjännyt hirveän hyvin, niin mitä Suomen rakennussektorilta voi odottaa? No, tässä on ollut monta heikkoa vuotta alla ja tämähän on ennen näkemätön kriisi, mitä rakennusalalla Suomessa ollut. Mä taisin muutama vuosi TV:ssä sanoa, että muistuttaa 90-luvun lamaa ja se vaikutti olevan aika hyvä veikkaus, koska tämä tuntuu olevan melkein jopa pahempi kuin se 90-luvun lama, koska tämä on kestänyt niin kauan. Silloinhan hommat ei nyt mennyt nopeasti, mutta tuntuu, että tässä on kestänyt erittäin kauan, että ollaan oltu erittäin matalalla tasolla, etenkin asuntorakentamisen volyymien osalta sekä sittenkin muunkin uudisrakentamisen volyymien osalta. Et meillä rakennettiin ihan merkittävä määrä asuntoja ja toimitiloja ja kauppakeskuksia tässä sanotaan 2021 ja ennen sitä ehkä oikeastaan 2017 alkaen. Nyt vähän niin kuin kerätään sitä tarjontaa pois sieltä markkinalta, koska kysyntää näille hankkeille ei tässä tällä hetkellä ole ja tilanne on siinä mielessä, kun se on ollut jo heikko jonkin aikaa, niin tietenkin ehkä herää kysymys, että voisiko tässä olla jo pikkuhiljaa käännettä parempaan tulossa. Ja kyllä ainakin itse näen, että tässä ollaan aika lähellä ainakin niitä pohjia, sanotaanko rakennussektorin osalta Suomessa, tai lähempänä pohjaa kuin että mentäisiin sitten vielä uudestaan merkittävästi laskettaisiin tästä alaspäin. Yksi merkittävä riskitekijä kuitenkin on omasta mielestäni se, että no ehkä voidaan puhua tuosta makrokuvasta myöhemminkin, mutta kyllähän tuo niin kuin inflaation uudelleen nousu Jenkeissä etenkin sitten korkojen nousu heijastuu väistämättä kyllä myös Eurooppaan ja varmaan sitten myös Suomen markkinalle. Ja Suomihan on kärsinyt merkittävästi siitä, että korot ovat nousseet eniten Euroopassa, ehkä Itävallan kanssa, koska täällä on se vaihtuvakorkoinen lainakanta hyvin pitkälti esimerkiksi asuntolainoissa. Tämä on vaikuttanut hyvin paljon tuohon asuntorakentamiseen. Jos tuo korkojen nousu ja ehkä inflaation piristyminen siirtyy myös tänne Eurooppaan, niin siinä on semmoinen riskitekijä, mikä olisi erittäin suurta myrkkyä sitten rakennussektorille, jos se edelleen vielä lähtisi ne europarit vaikka nousemaan, eikä sieltä tulisi sitä helpotusta. Mitä niin kuin kaikki kuitenkin tässä vaiheessa odottaa, että se odotushan on, että talous palautuu tänä vuonna, korot laskevat ja tätä kautta investoinnit alkaa elpymään Suomessa ja Euroopassa. Mutta jos se korkotaso pysyisi tai lähtisipä nousuun, niin se olisi erittäin negatiivinen skenaario edelleen tuolle rakennussektorille. Ja se tarkoittaisi lähinnä sitä, mä en usko, että tästä enää merkittävästi pystytään laskemaan, mutta sitten, että se palautuminen ja se nousukulma sitten siirtyy vähän eteenpäin, 26, 27, jos nyt ehkä 26, 25 loppupuolella ajatellaan, että se rakentamisen markkina lähtee kunnolla vetämään. Niin siinä on vielä riskejä siinä, että se edelleen siirtyy se rakennussuhdanteen palautuminen sitten pidemmälle. Ja se taas tarkoittaa sitä, että tulokset ja liikevaihto siirtyy pidemmälle ja sijoittajan tuotto-odotus siirtyy sitten pidemmälle. Sä nyt joudut jo työn puolesta joitain firmoja tutkimaan, mutta sitten jos sä kuulet jonkun mielenkiintoisen keissin ja lähdet tutkimaan sitten ihan niin kuin omassakin sijoitustoiminnassa näitä yhtiöitä nimenomaan se funda-analyysin kautta, niin mikä se prosessi siinä on, että mistä sä lähdet liikkeelle ja miten se etenee siitä eteenpäin? Jos fundamenttianalyysin kautta miettii, niin kyllähän se lähtee ensinnä siitä yhtiön fundamenteista. Eli avataan yhtiön sivut, otetaan sieltä viimeisin osavuosikatsaus, viimeisin vuosikertomus, ruvetaan niitä käymään läpi. Siinä vaiheessa usein itse otan jo Excelin myös käteen ja rupean sinne laittamaan numeroita kasaan. Näin ainakin itse koen, että ymmärrän ja ehkä myös muistan ne numerot ja numeroiden takana olevat tunnusluvut paremmin, kun rupean niitä heti sinne keräilemään. Tässä voi mennä niin pitkälle kuin haluaa historiassa, mutta ehkä ne viimeisimmät raportit kertoo kaikista eniten. Ja tietenkin, että jos siellä näkee, että historiassa on ollut jotain poikkeuksellisia vuosia, niin kannattaa ehkä niitä vuosikertomuksia sitten käydä vähän lukemassa, että no mistä johtuu se, että tämän yhtiön X liiketulos romahti 50% tänä vuonna. Ne on hyvä paikka aloittaa. Sitten ehkä siirtyisin... Ihan kysyn vaan tuosta vielä, että mitkä on ne luvut, mitä sä siellä ensimmäisenä katsot, mitkä on tärkeimpiä lukuja? No kyllä, jos lähdetään fundamenttianalyysiä tekemään, niin kyllähän se lähtee tuloslaskelmasta, ja se on kyllä se tärkein
komponentti sieltä. Totta kai siitä niin kuin tuloslaskelmasta se liikevaihto, kannattavuus ja sitten se liikevaihdon kasvu ja ehkä myös se tuloskasvu siinä niin kuin semmoinen tunnusluku, mitä sitten niistä luvuista pyritään saamaan ulos. Ja totta kai sitten taseen puolelta, kun lähdetään tasetta katsomaan, niin totta kai se pitää analysoida, että missä kunnossa se on, ja toisekseen se, että minkä tyyppinen se tase on, että onko se kevyt tase, onko se hyvin tai paljon pääomia vaativa liiketoiminta, mistä on hyvin raskas tase, ja tätä kautta sitten, kun on saatu se kannattavuus ja tase perattua, niin sitten voidaan pääomantuottoa katsoa. Et kyllä se niin kuin ehkä pyhä kolminaisuus itsellä ainakin, mitä ajattelen, niin kasvu, kannattavuus ja pääomantuotto, ja kannattavuudessa tietenkin pääomantuotto on yksi mittari, mutta se pääomantuotto on kuitenkin semmoinen, millä pystyy aika hyvin myös haarukoimaan arvioimaan sitä yhtiön laatua verrattuna sitten mesin verrokkeihin, koska siinä sitten pystyy aika hyvin sitten vertailukelpoisesti katsomaan, että mitä vaikka samalla alalla toimivat yhtiöt tekevät, ja tämä voi sitten heijastua myös aika hyvin sitten siihen arvostuspuoleen, mitä sitten voidaan verrata toisiin keskenään. Mutta sitten jos on ne raportit käyty läpi ja vähän lukuja löyty pöytään, niin kaikki erinäiset videot, webcastit, ehkä podcastit alalta, markkinasta, ne on hyviä tiedonlähteitä. Erinäiset CMD, eli pääomamarkkinapäivät, niistä tulevat tiedot ja CMD-materiaalit. CMD-materiaalit on siitä hyviä, että siinä usein vähän paremmin selitetään auki, mikä yhtiön strategia ja tulevaisuuden näkymä on, kuin versus sitten vuosikertomus, missä on aika paljon kuivaa tekstiä kuitenkin, eikä niin paljon hienoja kuvioita kuin pääomamarkkinapäivän slaideissa. Että se on hyvä materiaali. Ja sitten tietenkin, kun on muodostettu jonkinlainen kuva sitä yhtiöstä, numerot on siellä, markkinasta kuva, yhtiön kilpailijoista ehkä jonkinlainen kuva, markkinanäkymistä kuva, niin pyritään luomaan ennusteet yhtiölle, arvioimaan mihin se on menossa, niin taseen kuin sitten liikevaihdon ja tuloslaskelman kautta, ja tästä sitten pyritään muodostamaan jonkinlainen arvonmääritys erinäisillä arvonmääritysmetodeilla, ja ehkä niin kuin varmaan suosituimpia on tämmöiset absoluuttiset arvotuskertoimet, eli katsotaan joku P/tä, EV/EBITiä jollain hyväksytyllä tasolla. On se hyväksytty taso sitten, yleensä se on jostain niin kuin haettu se hyväksytty taso, että tämä yhtiö tekee hyvää pääomantuottoa, niin tälle pitää antaa tämmöinen hyväksytty arvostustaso verrattuna esimerkiksi sitten vaikka mitä historiallisesti on tämän sektorin yhtiöllä annettu. Toiseksi sä voit verrata sitä yhtiötä vaikka verrokkeihin, katsoa, että miten paljon alle tai yli se yhtiön verrokkeihin nähden hinnoiteltu pörssissä tällä hetkellä. Sitten sä voit tehdä erinäköisiä kassavirtamalleja ja osien summan laskelmia, millä sitä arvonmääritystä on niin kuin mahdollista tehdä. Ja sitten fundamenttianalyysissä, niin sitten kun mä oon itse tehnyt sen analyysin ja ennusteet ja arvonmäärityksenkin aika pitkälle jo, niin siinä vaiheessa mä katson sitä hintaa, että missä se osake on, mikä se markkina-arvo on, millä se ehkä arvostetaan tällä hetkellä. Mä en halua siinä fundamenttianalyysissä ankkuroida itseäni mihinkään hintaan alussa, vaan mä haluan tehdä itse sen työn ensin ja sen jälkeen muodostaa tai katsoa sitä hintaa, että mitä se hinnoittelee jo tällä hetkellä. Koska jos mä katson sen hinnan tai sen markkina-arvon, niin siinä saattaa käydä niin, että mä rupean niitä mun ennusteita muokkaamaan siihen suuntaan, että mä joko hyväksyn sen markkina-arvon tai se on mun mielestä liian korkea tai muuta. Että mä en halua ankkuroida sitä hintaa niin kuin alussa, koska sitten se saattaa vaikuttaa siihen ennusteisiin ja siihen arvonmääritykseen ja analyysiin itsessään. Kuulostaa järkevältä. Miten sitten tämmöinen tilanne, kun säkin taidat olla kuitenkin ainakin omassa salkussa tämmöinen kasvusijoittaja, ja salkussa löytyy varmaan tämmöisiä jenkkiyhtiöitä, joilla niin kuin, jotka näyttää tosi kalliita ikään kuin PE-kertoimien perusteella. Ehkä jotkut yhtiöt saattaa jopa olla vielä tappiollisiakin. Niin miten näitä, sanotaanko jenkkiteknoja, arvostetaan tai tutkitaan eri tavalla kuin suomalaisia tämmöisiä ehkä perinteisempään teollisuuteen liittyviä yhtiöitä. Ne näyttää niin kuin hyvin erilaisilta kuitenkin siellä tuloslaskelman puolella ja arvostuksien puolella. Joo, kyllähän se on ihan erityyppistä. Kyllähän niilläkin on analyytikot ja ne pyrkii niitä eri tavalla arvostamaan, mutta kyllähän siinä mennään sitten hyvin pitkälle tulevaisuuteen, jos halutaan käyttää niitä absoluuttisia arvotuskertoimia, sanotaan vaikka P-lukua. Että ethän sä voi, sanotaan sitten näitä kovia kasvajia, jotka nyt vaikka 50% vuodessa kasvaa tästä hamaan tulevaisuuteen vaikka seuraavat 5 vuotta, niin eihän siinä niin kuin P-luvut ja EV/EBIT-luvut
tässä hetkessä paljon paina. Että niitä pitää katsoa hyvin pitkälle tulevaisuuteen, että mikä se on se potentiaali, missä se yhtiön liikevaihto voi olla 5-10 vuoden päästä ja mikä se on se kannattavuuspotentiaali siinä vaiheessa. Ja monestihan nämä kasvuyhtiöt, mitä Jenkeissäkin on, niin ne on usein skaalautuvia bisneksiä ja niissä sitten se kannattavuuspotentiaali on myös hyvin huomattava. Ja jos ne on alkuvaiheessa vielä tai kasvuvaiheessa vielä, niin niillähän se kannattavuus voi olla erittäin matala ja sen takia se arvostuskertoimet on merkittävän korkeita tai ne vaikuttaa merkittävän korkealta tällä hetkellä. Mutta sitten taas tulevaisuudessa, jos sanotaan, että se liikevoittomarginaali 10% nousee 50% ja samalla se liikevaihto on vaikka tuplannut tai triplannut, niin kyllähän se arvostuskerroinkin sieltä sulaa hyvin nopeasti sitten, sanotaan 5-10 vuoden päästä sitten hyvinkin alhaisille tasoille. Että kyllähän näissä pitää ottaa semmoista tulevaisuuden näkymää huomioon aika paljon ja myöskin pyrkiä sitten ehkä sitä diskonttaamaan nykyhetkeen, mitä siellä tulevaisuudessa mahdollisesti on tulossa. Ja ehkä jos miettii niin kuin omaakin sijoitustoimintaa, niin eihän minä omassa sijoitustoiminnassani ehkä teen noin seikkaperäisesti kaikkia analyysiä ja kaikkia sijoituspäätöksiä, että teen ensin sen fundamenttianalyysin pohjalta ja sitten katson sitä hintaa. Että kyllähän mulla itselläkin niin kuin sijoitustoiminnassa tai omassa sijoitustoiminnassa, niin mä pyrin katsomaan ehkä ennemmin sitä hintaa ensiksi ja sitä kautta katsomaan sitten hinnan kautta, että mitkä ovat ehkä olleet niitä vahvimpia yhtiöitä ja sitä kautta haarukoimaan yhtiöitä erilaisilla skannereilla ja sieltä etsiä yhtiöitä, joilla on hyvä tulostrendi tai kasvaa tulostrendi tai kasvaa liikevaihdon trendi, jolla on niin kuin hyvät edellytykset olla ehkä tulevaisuuden voittajia. Mutta sitten taas ehkä työ ja oma sijoitustoiminta ei välttämättä mene yksin tässä, että siinä työssäni en halua, kun lähden ihan nollista sitä yhtiötä arvostamaan, niin en halua sekoittaa sitä hintaa siihen heti. Ja en halua luoda sellaista mielikuvaa itselleen, että onko tämä hyvä vai huono yhtiö, ennen kuin olen itse siihen perehtynyt. Ja ehkä siinä omassa sijoitustoiminnassa mä lähden hinnan kautta myös sen takia, että maailmassa on niin älyttömästi yhtiöitä, ja mun pitää jollain tavalla haarukoida ne, että mitä yhtiöitä mä haluan seurata. Mä pystyn erilaisten screenereiden tai skannereiden kautta valitsemaan itselleni sopivat tekijät, mitä arvostan yhtiöissä, mistä kautta lyhentämään sitä vaikka 5000 osakkeen joukkoa 100 osakkeeseen. Ja mä pystyn niistä sitten katsomaan pintapuolisesti vaikka fundamentteja, että missä ne näyttää hyvältä. Sanotaan, että niissä mä eniten ehkä arvostan, kun ehkä olen tässä vaiheessa vielä kasvusijoittaja, niin etenkin sitä kasvun kulmakerrointa. Että se on niinku semmoinen fundamentaalisesti se, mikä tässä vaiheessa merkitsee, kun osake ja yhtiö on ehkä siinä kovassa kasvuvaiheessa. Että siinä vaiheessa se kannattavuus ei ole niin iso tekijä ja tuloskasvu ei ole niin iso tekijä. Ja ehkä se pääoman tuottokaan ei ole siinä vaiheessa se isoin tekijä. Ehkä se pääoman tuottopotentiaali ja kannattavuuspotentiaali tulevaisuudessa on iso tekijä. Mutta tässä niin kuin alkuvaiheessa, kun etsitään niitä kasvuyhtiöitä, niin se kasvu ja kasvun kulmakerroin on se tärkein asia. Sitten ehkä myöskin sen markkinan antaman validaation perusteella, että nämä on hyviä yhtiöitä, näissä on ehkä ollut hyvä momentum, näitä on ihmiset halunnut omistaa, näissä on ollut paljon volyymia, instituutiot ovat tulleet näihin sisään ja näitä on ehkä hyvä myös tutkia vähän tarkemmin. Eli näitä yhtiöitä voisi kutsua tällä niin kuin arvosijoittajan termein hypeyhtiöiksi, koska ne näyttää niin kalliita ja niillä on selkeä ja vahva hintamomentum ylöspäin, mutta niin on momentum myös siellä sitten liiketoiminnankin puolella. Ja yleensähän varmaan niin kuin isommalla osalla näistä yhtiöistä on jossain vaiheessa se hyvä momentum niin siellä liiketoiminnassa kuin kurssin puolella, mutta loppupeleissä niin kuin sillä 5 tai 10 vuoden tähtäimellä niistä kaikista ei kuitenkaan sitten tule niitä tähtiä, mitä niitä ehkä hinnoitellaan. Mutta se on ehkä osittain ihan niin kuin perusteltuakin, että suurempaa joukkoa yhtiöitä hinnoitellaan sen niin kuin valoisan tulevaisuuden kannalta, koska niissä on oikeasti sitä potentiaalia ainakin siinä hetkessä. Sitten voi tulla asioita, jotka muuttaa tilanteita vuosien varrella, mutta se on ihan perusteltua, koska niin moni niitä myös etsii ja siitä on niin paljon vaikka teknologiapuolelta ja softapuolelta on tullut niitä yhtiöitä, jotka on pystynyt oikeasti kasvamaan sitten niihin odotuksiin sekä lyömään ne odotukset ihan selkeästi. Kyllä, ja tietenkin niin kuin, meillä on hypeyhtiöitä ja niin kuin roskayhtiöitä ja sitten on hyviä kasvuyhtiöitä ja tietenkin niin kuin siinäkin sitten, niin kuin jos arvo ja kasvu vaan laittaa 2 laariin, niin sehän tietenkin
kaikki noi 3 mainitsemaani yhtiökategoriaa menee kaikki sinne kasvuun, ja sitten hypeyhtiön voi ehkä siihen laittaa samaan laariin, mutta sanoisin, että hypeyhtiöt ovat ehkä niitä, joilla ei ole sitä liiketoimintaa niin paljon vielä tässä vaiheessa. Ehkä se perustuu johonkin siihen, että liiketoiminta on vielä alkuvaiheessa ja ei ole selkeää suunnitelmaa siitä, että miten se oikeasti lähtee niin kuin etenemään. Ja kasvuyhtiöt on ehkä semmoisia, joilla on se liiketoiminta jo käynnissä ja se on ihan validia liiketoimintaa, että se ei ole vaan sitä, että ostetaan bitcoinia taseeseen tyyppisesti ja sitä kautta saadaan sitä arvonnousua osakkeelle, mutta siinä on eri kategorioita. Totta kai siellä on hypeyhtiöitä, joista tulee hyviä yhtiöitä, siellä on hypeyhtiöitä, joista tulee roskayhtiöitä ja roskayhtiöitä, jotka on roskayhtiöitä ja niistä tulee roskayhtiöitä ja kasvuyhtiöitä, joista tulee sitten seuraava Microsoft ja Google tai Amazon tai muut. Mutta kyllähän niitä pitää varmasti etsiä. Mä sanoin, että mä oon aika nuori vielä, mä oon 35-vuotias, niin muutenkin filosofia on se, että mä mieluummin etsin niitä kasvuyhtiöitä tässä vaiheessa vielä mun elämää kuin niitä arvoyhtiöitä ja haen ehkä semmoista turvallista 5% osinkotuottoa tai maltillista arvonnousua, 2% arvonnousua vuosittain. Mä näen, että tässä vaiheessa mulla on enemmän mahdollisuuksia ottaa sitä riskiä ja sitä kautta saada myös enemmän tuottoja. No tuossa just sanoit, että sä haluat ehkä vähän enemmän ottaa sitä riskiä ja sulle se semmoinen niin kuin ehkä perus keskimääräinen tuotto ei riitä, niin varmaan siitä syystä sitten myös teet tätä niin kuin aktiivisemmin tätä sijoitustoimintaa, niin mitä se niin kuin sulla tarkoittaa se aktiivinen ote siihen tekemiseen? Mulla niin kuin tuntuu, että monet puhuu itsestään niin kuin sijoittajana ja ehkä niin kuin osakkeen omistajina, mutta mä väitän, että aika moni suomalaistakin sijoittajista on aika aktiivinen sijoittaja, että hyvin varmaan vähällään se sijoitusperiodi on oikeasti sitä 5-10 vuotta, mitä ehkä monet niin kuin mainostaa, että tätä mä nyt pidän pitkäaikaisesti mun salkussa, enkä koskaan myy, koska tämä on hyvä yhtiö. Sitten tulee se 2-1 kupla ja yhtäkkiä osake on laskenut 70% ja sitten toteat, että tämähän on ihan P-aska yhtiö, että ei tätä kannata omistaa ja sitten siirrytään seuraavaan lupaavaan yhtiöön. Ja kyllä niin kuin itsekin en voi sanoa itseäni minkälaiseksi omistajaksi, ehkä 1-2 osaketta, jossa voin sanoa olen semmoinen pitkäaikainen omistaja ja sitten taas muissa yhtiöissä olen joko sijoittaja tai treidaa ihan sama, miten joku haluaa sen lokeroida, mutta itse jotenkin en ajattele sitä niin karkeasti eri luokkiin, että olen aktiivinen kaupankäyjä osalla portfoliosta ja treidaaja osalla portfoliosta ja sijoittaja omistaja osalla portfoliosta. Aktiivinen kaupankäynti ehkä itselle tuli tutuksi, niin kun tietenkin olen lukenut kaikkia kirjoja tunnetuista sijoittajista ja kuunnellut hyvin paljon materiaalia tunnetuista sijoittajista ja totta kai ne tuotot siinä kiinnostaa ja ehkä se niin kuin tuottopotentiaali, mitä on saavutettavissa lyhyellä aikavälillä, mutta minua jotenkin kiinnostaa myös se, että sillä aktiivisella puolella sulla on se riskienhallinta koko ajan omissa näpeissä. Että sä pystyt aktiivisella kaupankäynnillä ja aktiivisella sijoitustoiminnalla niin määrittämään oikeastaan sen, että miten paljon sitä riskiä otat. Ja vaikka Tuomas sanoit tuossa, että mä tykkään ottaa enemmän riskiä, se on totta, mutta oikeasti aktiivinen kaupankäynti, se voi nähdä jopa vähentävän riskejä tuolla markkinoilla, koska jos olet indeksisijoittaja, sähän meet kuin lainen lastuilla tuolla markkinoiden muutoksen mukana. Mutta jos olet aktiivinen kaupankäyjä, sä voit määrittää, että miten paljon sä haluat ottaa riskiä minäkin tiettynä ajanjaksona. Totta kai se voi tarkoittaa sitä, että jos olet huono aktiivinen kaupankäyjä, sä menetät iso osan tuotoista ja otat vaan tappioita ja se kuuluu pelin henkeen ja suuri osa varmasti pelkistä treidaajistakin epäonnistuu, kuten täälläkin ollaan puhuttu, mutta kyllä siinä voi myös riskienhallinnan kautta tehdä erinäisiä temppuja sen aktiivisen kaupankäynnin osalta. Mutta sanotaan, että mulla on oikeastaan se aktiivinen kaupankäynti tämmöistä, se ei ole mitään päiväkauppaa, se on enemmän tämmöistä trade kautta swingi kautta positiotreidaamista, että siinä on osakkeita, kryptoja, ehkä jossain määrin raaka-aineitakin voi olla. Niillä käyn kauppaa tai omistan niitä niin kuin viikkoja, päiviä, kuukausia, puoli vuotta, vuosia. Saattaa olla, että ostat tänään ja myyt huomenna? Niin kuin saattaa olla, että ostan tänään ja myyn ehkä parin päivän päästä. Että ei ehkä silleen välttämättä keskimääräisesti niin nopeasti tule kauppaan, mutta saattaa olla, että viikon sisällä myyn pois, jos se ei kehity sillä tavalla, mitä itse näen. Ja ehkä sitten
kuitenkin vaikka se ei kehity heti, miten mä itse näen sen, jos on semmoinen osake, mitä mä oon tarkkaillut, niin se jää mulle seurantalistalle. Jos se käyttäytyy taas paremmin, niin saatan ostaa sitä uudestaan. Että se ei ole one and done -tyyppinen diili sitten, että jos tämä osake ei nyt lähde, niin sitten mä en koskaan enää omista sitä. Mutta näitä teen niin kuin yhdysvaltalaisilla osakkeilla ja niin kuin kryptovaroilla ja jonkin verran niin kuin raaka-aineilla. Ehkä raaka-aineilla se on semmoista perinteistä trendin seurantaa, että sulla on nousu- ja laskutrendejä hyvin havaittavissa raaka-aineissa, joissain tietyissä raaka-aineissa ollut historiassa ja pyrin näitä sitten seuraamaan ja myöskin sitten niin kuin havainnoimaan, kun tämmöisiä tapahtuu ja sitten pyrin tätä sitten jonkinlaisilla johdonnaisilla seuraamaan sitten raaka-aineita, mutta se ei ehkä ole aika pienessäkin osassa, mutta se tuo ehkä semmoista pientä hajautusta myös sitten niin kuin osakemarkkinan ulkopuolelle, kuten myös tuo sitten kryptopuoli tuossa. Ja kryptolla tällä hetkellä tosiaan vaan semmoista aika lailla tradeaus, että siellä ei hirveästi holdeja ole tällä hetkellä, kun markkina nyt on ehkä vähän omaa silmään vähän heikompi siellä, mutta näiden lisäksi sitten, tai swing ja ehkä positiotradeauksen lisäksi sitten salkussa on tietenkin sitten niin kuin näitä omistuksia, ehkä pidempiä sijoituksia, ja ne sitten painottuu ehkä enemmän sitä Suomen puolelle. Et Suomen puolellahan mä en niin kuin ennäs treidaa tai tee mitään niin kuin kovinkaan aktiivista. Meidänhän Interessillä tietenkin kaupankäyntisäännökset niin kuin estää sitä, ja osaltaan myös sitten niin kuin, ehkä virheistäkin oppinut, että ei kannata kovin semmoisia erikoistilanteita yrittää hyödyntää täällä Suomen pörssissä, koska saattaa jäädä kiinni sitten siihen osakkeeseen pitkäksi aikaa, ja se erikoistilanne on sitten mennyt ohi ja ei sitten enää pääse siitä osakkeesta pois, ja tätä on ehkä tullut opittua sitten kantapään kautta sitten näissä Suomen osakkeissa. Ja nimenomaan teidän omien kaupankäyntisääntöjen takia. Joo, juuri näin. Muuthan pääsisi kyllä niistä irti. Joo, kyllä, juuri näin. Toi on ihan mielenkiintoinen toi pointti, että kun missä menee tavallaan se semmoisen niin kuin aktiivisen sijoittajan ja treidaajan raja, että jos miettii ihan määritelmätasolla, niin treidaaminen on sitä, että sä ostat ja myyt jotain, ja sijoittaja on ehkä ennemmin niin, että se nimenomaan siihen pitkään tulevaisuuden arvon nousuun nojaa pelkästään. Omistat. Ja omistat nimenomaan, eli et välttämättä myy kuvasta sit just sen niin kuin sanotaan 5-10 vuoden päästä, niin toi on ihan hauskaa, että monet suomalaisista sijoittajista saattaa olla kumminkin aika niin kuin sellainen trade-painotteisia, varsinkin jos seuraa tuolla X:ssä noita sijoittajavaikuttajia, niin siellähän aika monet kumminkin tekee semmoisia sanotaan viikkojen tai kuukausien mittaisia tradeja nimenomaan, koska siinä on ostettu jotain ja sitten se myydään pois, eikä jäädä sinne sillä niin kuin 10 vuosiksi, koska niin kuin sanoit, niin saattaa olla, että sitten yhtäkkiä 10 vuoden päästä sieltä tuleekin joku vähän kehnompi tulosraportti ja siinähän istut sitten, niin sitten tulee yleensä myytyä ja näin, mutta se on jännä toi tuommoinen häilyvä raja tuossa, että missä se niin kuin menee. Ja tilastot kertoo siitä, mitä on nähnyt kanssa, että osakkeiden pitoaika on tässä viimeisen, no oikeastaan varmaan useamman vuosikymmenen, mutta etenkin tässä viimeisen 10 ja 5 vuoden aikana vähentynyt merkittävästi. Eli keskimääräinen, olisiko ollut peräti niin, että keskimääräistä osaketta pidetään alle vuosi, jenkkidatan mukaan tällä hetkellä. On tullut niin paljon aktiivisempaa tuosta sijoitustoiminnasta niin monelle ihmiselle, että se pitoaika on niin kuin oikeastaan aika merkillisenkin matala, kun mietitään pörssiä ja osakkeita tämmöisen niin kuin omistamisen keinona. Joo, sä pääset todella helposti käsiksi nykyään niihin osakkeisiin, ja sulla on ne tilit puhelimessa, tietokoneella, kellossa tyyppisesti nykyään, niin sun on todella helppo saada joku hälytyskorvanappi, että hei, tämä laski 10%, että tässä varmaan pitäisi myydä tämä sitten tänään pois. Kohta tekoälyn avusteisesti varmaan pystyy vaan sanomaan kellolle, että mitä pitää tehdä, että ei tarvitse enää näpytelläkään mitään sitten. Algoritmi hoitaa sen kaupan puolesta. Nimenomaan, just näin. Miten sä lähdet sitten niin kuin ajoittamaan markkinaa, että kun sulla on selkeästi aktiivisempi ote, niin mikä se prosessi tavallaan sitten siellä puolella, että kun äsken puhuttiin sitten fundapuolesta, niin nyt sitten tämä tämmöinen aktiivisempi ote ja ajoittaminen markkinaan? Joo, tosiaan sitten tässä niinku treidauspuolella puhutaan nyt tästä ehkä jenkkeihin sijoittuvasta, jenkkiyhtiöihin sijoittuvasta. Mä siis sijoitan oikeastaan Suomeen ja jenkkeihin, et en oikeastaan muualle sitten Eurooppaan ja Ruotsiin tai Pohjoismaihinkaan hirveästi, että ei tule niin paljon perattua niitä muita markkinoita, kun sitten jenkkejä tulee seurattua sitten ehkä työn puolesta myös, mutta sitten ehkä myös sen takia, että siellä on likvidit markkinat ja paljon liikehdintää, ja missä sitten niitä mahdollisuuksia on myös hyvin paljon. Mutta sitten tästä niin kuin jenkki ja ehkä tästä swing tradeaus ja positiotradeaus kulmasta, niin mä sanoin jo alussa, että hyvin pitkälti se perustuu ensinnä siihen niin kuin hintaan,
missä se hinta on ollut, mitä se hinta on tehnyt. Ja mä pyrin screenaamaan Jenkeistä 1 viikon, 1 kuukauden, 3 kuukauden, 12 kuukauden eniten nousseet osakkeet. Mulla on siinä valmis lista. Ja sitten mä vielä katon sieltä volyymia, mä katon market capia, mä katon päivittäistä hintaliikettä, paljon se liikkuu ja sitten eri sektoreita vähän rajaan, että mitä mä haluan edes katsoa. Ja sitä kautta sitten muodostuu aika rajattu semmoinen, sanotaan 200-300 yhtiön joukko riippuen sitten siitä, että miten markkina onko se mennyt ylöspäin vai alaspäin. Mulla on tietyt rajat siinä, että tietenkin, että mä haluan katsoa, että osake on vaikka 3 kuukauden aikana, tai katsoa niitä osakkeita, jotka on vaikka 3 kuukauden aikana noussut 30%, niin se rajaa sitten ne, jotka on noussut vähemmän, niin pois sitä listalta, niin se rajaa sitä määrää, mitä osakkeita siinä on. Ja se kerää vähän niin kuin hinnan perusteella vahvimmat osakkeet, hintamomentum-osakkeet sitä kautta mulle näkyville. Ja näitä mä sitten kurssigraafien kautta katson vähän parhaimpia, mitkä näyttää teknisesti kaikista parhaimmilta mun näkökulmasta. Mun tekninen analyysi ja ehkä hinta-analyysi on aika simppeliä, yksinkertaista, perustuu pitkälti price actionin tai niin kuin hintaan ja kurssin kehitykseen, hinnan kehitykseen, miten se on liikkunut, onko se noussut trendissä ollut ja onko siinä korkeammat pohjat ja korkeammat huiput saavutettu. 2 liukuvaa keskiarvoa yleensä käytän, 10, 21 tai sitten 50 riippuu vähän kohteesta, että mitä käytän, mutta pyrin löytämään osakkeita, jotka on hyvässä nousutrendissä, on kohdanneet jonkinlaista konsolidaatiota, etten pyri ostamaan sitten osakkeita sitten ihan siinä korkeammassa huipussa, kun on siinä nousutrendissä, vaan sitten, että kun ne laskee vähän alaspäin, tekee jonkinlaisen tason sinne alemmas. Ehkä liukuvien keskiarvojen kohdalle olisi kaikista niin kuin optimaalisin, mutta että siellä tulisi semmoisia tiukkoja päiviä, missä sitä hinta ei merkittävästi sahailisi edes takaisin. Eli käytännössä haet vähän niin kuin semmoisia bull flaggeja siinä nousutrendissä. Joo, vähän tämän tyyppistä ja tärkeintä on saada niin kuin, että siellä takana on jonkinlainen momentum siinä osakkeella ja sen jälkeen, että se osake kokee siellä korkeimmilla hinnoilla jonkinlaista konsolidaatiota, että se vahvistuu oikeastaan se hinta, että nyt tämä korkeampi hinta on oikeutettua tällä osakkeelle, ainakin niin kuin treidaajien ja sijoittajien keskuudessa, ketä siellä on. Niin, ettei ole semmoinen kiimapiikki. Niin, ettei ole vaan semmoinen kiimapiikki, joka nousee ylös ja laskee seuraavan päivänä 90% alaspäin tai seuraavien viikkojen aikana. Ja totta kai sitten näissä yhtiöissä, ennen kuin niitä lähtee tarkemmin katsomaan, niin katsotaan myös, että mitä ne oikeasti ne yhtiöt on, niin kuin nopea pintapuolinen fundamenttikatsaus, että onko tällä liikevaihtoa, mitä tämä tekee, onko tämä kiinalainen drone-yhtiö vai kiinalainen robottiyhtiö vai jenkkiläinen joku oikea firma, joka tällä markkinalla toimii ja on kovassa esim. Kasvussa. Ja ei se aina tarvitse välttämättä olla, että siellä on vahvat fundamentit jo taustalla. Se voi olla tämmöinen vähän enemmän hypeyhtiö, jossa voi sitten olla enemmän semmoista niin kuin vaan hintapotentiaalia tai sitä hintapotentiaalia niin kuin nyt mitoitetaan, että mihin se voisi nousta tässä tämän hypensä aikana. Ja yleensä sitten konsolidaatiosta, jos osake rikkoo niin kuin tietyn tason ylöspäin, puhutaan tämmöistä niin kuin breakout-menetelmästä, että osake rikkoo ylöspäin sen konsolidaatio linjansa, tämä on helppo selittää tälleen tässä kameralla, piirtää ilmaan tämmöisiä kuvioita, mutta jos se rikkoo sen konsolidaation ylöspäin, niin yleensä siinä on sitten semmoinen ostopaikka, vähän niin kuin ottaa se positio siitä. Tai sitten, että jos se osake sen nousun jälkeen konsolidoituu ja tekee jonkinlaisen, mikä on suomenkielinen sana, pullbackin liukuville keskiarvoille, niin siitä voi tietenkin... Korjausliikkeen, oikein hyvä. Korjausliikkeen sille vaikka liukuville keskiarvoille, niin siitä voi tietenkin yrittää myös niin kuin ottaa sitä ostoa, jos se näyttää siltä, että se tukitaso siihen voisi muodostua. Ja ehkä niin kuin myös sitten yksi käytetty tekniikka, tai mitä itse olen käyttänyt, niin koska breakoutithan ne usein saattaa niin kuin feilata. Se voi olla, että se osake rikkoo sen konsolidaation tiukan alueen ylöspäin. Siinä voi olla vähän volyymiakin, mutta sitten seuraavien päivän aikana se tulee takaisin sinne alueelle tai jopa laskee alle sen konsolidaation. Eli tulee tämmöinen fake breakout. Fake out, kyllä. Move siihen, niin usein voi myös olla, että
jos en ole aivan varma, että haluanko siihen niin kuin lähteä heti, niin saatan ottaa sitten tämmöistä breakoutin testaamista. Ja siinä oikeastaan niin kuin 3 semmoista niin kuin sisäänmenotaktiikkaa, mitä niin kuin itse noissa niin kuin käytän. Ja totta kai niin kuin fundamenttipohjaisesti myös on ajureita, mitkä voi niin kuin johtaa siihen, että positio voin otan aika usein ylös yhtiöltä, mitä niin kuin tarkemmin haluan seurata, mitkä on näyttänyt hyvältä niin, että koska ne raportoi tuloksensa. Ja jos tietenkin tulee joku tilausuutinen yhtiölle tai jotain merkittäviä tiedotteita, niin pyrin niitä sitten tietenkin myöskin fundamentaalisesti arvioimaan, olisiko siinä semmoinen fundamentaalinen ajuri, joka voisi sen nousun niin kuin käynnistää siinä osakkeessa. Ja totta kai kun tulee fundamentaalinen ajuri ja sanotaan, että se osake on jo semmoisessa tiukassa konsolidaatiossa, niin siinähän tulee myös tämmöinen hintaperusteinen ajuri, eli breakoutti siinä samalla sitten, jos se ajuri siitä fundamenteista on semmoinen oikea, mihin kannattaa tarttua. Ja useinhan sitten niin kuin tuloskaudella näkee aika paljon tämmöistä, että ennen tuloskautta osake liikkuu hyvin vähän ja maltillisesti, mutta tulee hyvä tulos, niin se käppää ylös joku 50% ja sitten sen uuden tiedon varassa, niin sitten osake lähtee nousemaan. Tulee tämmöinen earnings drift ylöspäin tyyppinen liike ja näissähän tietenkin sitten pystyy ehkä sillä niin kuin yhtiön tuntemisella ja ehkä myös sillä, että jollain tasolla tuntee sitä markkinaa, osakeanalyysinkin markkinaa sillä, että jos tulee merkittävästi parempi tulos ja vaikka ohjeistus yhtiöltä, sehän tarkoittaa myös sitä, että aika usein analyytikot tulee nostamaan niitä tavoitehintojansa näille yhtiöille ja tietenkin nämähän jossain määrin voivat ajaa myös sitä kurssia lyhyellä aikavälillä ainakin ylöspäin ja tämäkin on tietenkin semmoinen asia, mikä niin kuin voi vaikuttaa siihen osakkeen liikehdintään ja voi olla semmoinen ajuri, joka jotain tuottoja siinä sitten lyhytaikaisesti voi tuoda. Okei, eli markkinan ajoittamiseen käytät teknistä analyysiä, sitten ihan uutistrikkereitä, myös niin kuin fundamenttipuolen tekijöitä, jotka voi ajaa kurssiliikettä. Onko jotain muita tekijöitä vielä, mitä käytät markkinan ajoittamiseen tai mitä seuraat, kun pyrit niin kuin ajoittamaan markkinaa, sentimenttiä tai jotain muuta tämmöisiä indikaattoreita? Yleisesti, jos vaikka niin kuin indeksitasolla puhutaan ja seuraa niin kuin makroa ja markkinaa myös indeksitasolla, niin kyllähän siinä niin kuin tämmöinen sijoittajan positioituminen, sijoittajan sentimentti, sijoittajan vaikka käteisvarannot, kuinka paljon heillä on käteistä, sitten saa aika selville sen, mikä se sentimentti tai positioituminen tällä hetkellä on. Ja myös sitä, että mikä se markkinoilla on se konsensus tällä hetkellä, mitä markkinoilla tällä hetkellä hinnoitellaan. Mä pyrin aina vähän niin kuin sitä niin kuin hahmottelemaan itsekseni tai sitten, miettimään porukalla, että mitä niin kuin markkinalla oikein tällä hetkellä ajatellaan vaikka seuraavasta vuodesta tai seuraavasta puolesta vuodesta, että mitkä ne on ne makroajurit, mihin arvioidaan, että inflaatio tästä menee, korot, talouskasvu, tuloskasvu, ehkä sitä kautta sitten myös arvostustasot. Ja tätä kautta ehkä niin kuin miettimään sen, että harvemminhan konsensusajattelu on oikeassa siitä, että mihin se markkina lopulta menee. Varsinkin kun on seurannut vaikka vuosittain noita tulevia ekonomistien tai jenkkipankkien ennusteita siitä, että mihin menee 10-vuotinen USA-korko tänä vuonna, mihin menee SP 500 tänä vuonna pisteluvultaan ja mihin Fedin korot menee tänä vuonna, niin harvemmin varsinkaan semmoinen niin kuin yksipuolinen konsensus on oikeassa. Että siellä tulee jokin sitten yllättävä liike, mikä yllättää sen markkinan ja ehkä sen ekonomistien konsensuksen myös. Ja tätä kautta pyrin ehkä vähän haarukoimaan sitä niin kuin yleistä isoa markkinakuvaa, että missä mennään. Ja sitä kautta säätämään myös sitä, että miten aggressiivinen mä itse olen sitten markkinalla. Että jos musta tuntuu, että nyt arvostustasot ja ehkä sentimentti ja se konsensus on sitä mieltä, että ikuinen nousu jatkuu tästä eteenpäin ja nyt kannattaa kaikkien omistaa kvanttiosakkeita, niin saatan ehkä vähän vähentää sitä omaa riskinottohalukkuutta, mutta en kuitenkaan niin kuin, sanotaanko väistä omia systemaattisia sääntöjä niin sitten vaikka omien positioiden kanssa tai näiden treidien kanssa, että ne pyrin sitten eksitoimaan ja menemään sisään sitten ihan näiden sääntöjen perusteella, mutta sanotaan, että voin vaikka positiokokoa vähentää tai vähentää ylipäätänsä sitä niin kuin aktiviteettia itse, että seuraa vähän sivusta vähän aikaa sitä toimintaa ja tätä kautta sitten säätää sitä ehkä markkinan yleistä tunnelmaa siihen omaan sijoitustoimintaan.
Tuossa mainitsit tuon kvanttilaskennan ja se nyt on ehkä tällä hetkellä semmoisen niin kuin kovankin hypen alla ja siellähän tuli iso korjausliikettä, kun ilmeisesti joku uutinen ei miellyttänytkään markkinaa, mutta mitä mieltä sä oot tällä hetkellä siitä niin kuin tällä sijoituskohteena? No fundamentaalisesti mulla ei oikeastaan mitään niin kuin mielipiteitä siitä. Tietenkin olen tutkinut, että missä vaiheessa kvanttilaskennan yhtiöt ovat tässä vaiheessa, ehkä missä vaiheessa teknologia on tässä vaiheessa, mutta kun on puhuttu, että se on ehkä kaupallisessa käytössä voisi olla 10-15 vuoden päästä, niin ehkä tässä vaiheessa noiden osakkeiden tuhansien prosenttien nousuprosentit viime vuonna, niin ehkä vähän niin kuin silleen omaan kormaan ja silmään vaikuttaa siltä, että ehkä vähän ylihypen puolelle menty, ja totta kai jälkiviisasti voi sanoa, että mentiinkin, ja en ehkä, totta kai seuraan, että mihin ne kehittyy tässä, ja en sano, että hinta on väärässä, ja seuraan etenkin sitä hintaa, mutta vielä tässä vaiheessa en olisi ehkä ainakaan fundamentaalisesti niin innoissani niistä, että kyllä sitten ehkä enemmän se tekoäly ja ehkä tekoälyn alla olevat teemat, niin ne on sitten ehkä mielenkiintoisempia. No toi oli hyvä aasinsilta tähän tekoälyyn. Viime viikollahan Nvidian toimitusjohtaja Jensen Huang piti keynotein tuolla isossa CES-tapahtumassa ja mielenkiintoisia asioita siinä ja tuntuu siltä, että toi tekoäly menee hirveätä vauhtia eteenpäin. Jos miettii 3 vuotta taaksepäin, missä tilanteessa oltiin, vaikka justiinsa jotain tämmöistä niin kuin kuvageneraattoria, että minkälainen se kuvageneraattorin tuotos oli silloin ja kuinka se on tässä 3 vuoden aikana muuttunut, että mitä tulee. Enää ei tule pelkkää kuvaa, vaan nyt tulee niin kuin aidon näköistä videoakin. Kehitystahti on hurjaa. Me ollaan tuossa niin kuin generatiivisen AI:n kohdalla tällä hetkellä menossa oikeastaan osittain jo täällä agenttisessa AI:ssa, eli tekoäly pystyy alkaa suunnittelemaan, päättelemään, ratkaisemaan ongelmia, tehdä tämmöistä niin kuin monipuolisia tehtäviä siinä samalla, eikä antaa pelkästään vaan tämmöistä simppeliä vastausta. Ja Jensen Huangin sanoin, ollaan ihan niin kuin hyvin lähellä myös sitten kulman takana on tämä niin kuin fyysinen AI, missä mennään sitten tuonne autonomisiin autoihin ja robotteihin ja kaikkiin muihin. Ja tuntuu siltä, että silläkin puolella se kehitystahti on ollut aivan hurjaa viimeisten 2 vuoden aikana, minkä periaatteessa nyt tämä niin kuin Nvidian mahdollistama suuri laskentatehon kasvu osittain mahdollistaakin. Kyllä. Joo, tämä on mielenkiintoinen aihe, tekoäly. Totta kai kaikille tulee mieleen Nvidia heti tekoälystä ja sitten mietitään, että okei, se juna meni jo. Mutta mun mielestä teillä oli Heikki Keskiveli, oli vähän aikaa sitten vieraana täällä ja hän puhui mun mielestä viisaasti siitä aiheesta ja ihan samaa mieltä itse, että on niinku tekoäly ja sitten sen alla on erilaisia teemoja, mitkä liittyy tekoälyyn ja sieltä voi löytää niinku hyviä sijoitusideoita. Et ei ole pelkästään se Nvidia, johon voi sijoittaa, jos haluaa tekoälyn sijoittaa, vai on muita aiheita siellä taustalla. Ja kyllähän tästäkin jo näkee, että niin kuin yhtiöt, jotka toimii tekoälyn parissa ja vaikka tekee itsessään ajavia autoja, autonomisia autoja tai vaikka robotiikkaa, niin kyllähän siellä on yhtiöitä jo olemassa, jotka ovat jo merkittävästi nousseetkin nämä teemat, niin tässä viime kuukausia ja vuosien aikana, tämä on noussut pintaan tuolla osakemarkkinallakin, niin sieltä voi löytyä hyviä sijoituskohteita myös sen tekoälyn sisältä muitakin kuin se Nvidia. Ja olen vähän samalla linjalla kuin Heikki on siinä, että ei tämä ole vaan semmoinen yksittäinen ehkä, tai varmasti voi niin kuin jossain määrin olla kuplakin tiettyjen yhtiöidenkin osalta ja ehkä yleisen hypen osalta, mutta vähän niin kuin internetkin, että se kupla kuitenkin synnyttää sitä innovaatiota ja teknologiaa ja siitä tulee oikeasti niin iso juttu tulevaisuudessa ja se synnyttää lisää yhtiöitä. Minkälaisia muita osaketeemoissa seuraat markkinalla? Että jos nyt tämä tekoäly kumminkin kiinnostaa vielä ainakin himpun verran enemmän kuin tuo kvanttilaskenta tällä hetkellä, niin mitä muita tällaisia hotteja ja topikkeja tällä hetkellä sun mielestä löytyy? No joo, se kvantti on tosi hotti, se nyt vähän meni jo, mutta totta kai sitä kannattaa seurata, että mihin ne kehittyy ja ehkä sieltäkin sitten katsoa niitä yhtiöitä, mitkä ei ole sitä kaikista roskasintaluokkaa, että siellähän on yhtiöitä, jotka on muuttanut nimensä niin kuin vaan, joka sisältää jotain kvanttiin liittyvää ja sitten on sen takia noussut tuhansia prosentteja tai satoja prosentteja, että kannattaa sielläkin katsoa vähän ehkä pintaa syvemmälle, että mihin sillä sijoittaa ja siinäkin ehkä niin kuin näissä teemoissa ylipäätänsä, niin niissähän usein on, että nämmöisissä koreissa ja teemoissa, niin
ne voittajathan nousee ja usein ne parhaimmat yhtiöt nousee ensimmäisenä. Sitten tulee ehkä semmoinen kakkosluokan, sanotaan vaikka kvanttiosakkeet ja sitten tulee se roskaluokka sitten sinne ihan viimeisenä. Vähän niin kuin tämmöisiä tradeja tulee, että okei, kvanttiosakkeet nousee, mitä on vielä olemassa kvanttiosakkeita, jotka ei ole noussut, niitä kannattaa ostaa nyt. Sitten ne nousee viimeisenä ja sitten ne laskee kaikesta rajuuteen, kun tulee se aika. Mutta muista teemoista, niin kvanttirobotiikka on yksi semmoinen, mitkä yhtiöt tällä hetkellä on ainakin hintojen perusteella nousussa. Onko sulla mitään nimeä heittää siellä, mitä itse seuraat? Serve Robotics on semmoinen, mitä olen seurannut. Sitten, mikäköhän se oli, joku Nautilus Robotics, mitenköhän se, olikohan se ihan noin, mutta kuitenkin tikkeri oli joku tämmöinen NIKK tai jotain tämmöistä, mutta tämä on toinen yhtiö, mitä seuraa. iRobot on myös semmoinen, mitä siellä on, mutta se nyt ei ehkä niin hyvä yhtiö ole, mutta se Serve Robotics on ainakin semmoinen ihan validi yhtiö omasta mielestäni, ei mikään ainakaan kusetuspulju. Mutta se on tietenkin semmoinen asia, mikä ehkä viimeisimpänä teemana on ollut semmoinen, mikä on noussut esiin ja voisi olla ehkä semmoinen teema myös tälle vuodelle, kun sitten ehkä monesti nämä teemat on vähän tämmöistä peruutuspeiliin kattomista, kun niitä nostaa esiin, mutta robotiikka, kvantti ja sitten avaruusyhtiöt, Rocket Lab mainitaan ja Intuitive Machines, yksi semmoinen yhtiö myös, jota nyt on niin kuin seurannut oikeastaan 2-4 vuodenkin ja tuloskausisummauksessakin käynyt näitä yhtiöitä läpi. Muistakaa kuunnella. Tämä oli se syy, minkä takia Olli sanoi tuossa aikaisemmin, että työnkin puolesta seuraa jenkkimarkkinaa, niin teet hyvää tulosviikko-summeerausta tuonne Inderesin podikanavalla, niin kannattaa kuunnella, itsekin kuuntelen sitä usein. Joo, Jenkki tuloskautta seuraan siellä ja totta kai niin kuin, sehän vaikuttaa koko maailman pörsseihin se, mitä jenkkiyhtiöt pärjää ja jenkkien pörssit pärjää, niin sen takia myös seuraajan totta kai ehkä myös oman sijoitustoiminnan kannalta niin mukava seurata vähän, mitä se tapahtuu. Ja sitten totta kai niin kuin tekoälyn laskentaahan käytetään hirveästi energiaa. Sitten meillä on tullut näitä small modular reactor pelaajia. Tänä vuonna listautuu pienydinvoimaloita, kyllä. Tänä vuonna listautuu semmoinen kuin NNE-tikkerillä toimiva, mikä sen yhtiön nimi. Mä seuraan aika paljon näitä tikkereitä, niin mä en niin aina muista näiden yhtiöiden nimiä. Kertoo hyvin paljon tästä niin kuin fundamenttipohjaisesta analyysistä, mitä joillekin yhtiöille teen tässä, mutta sehän on ollut merkittävä kurssiraketti tänä vuonna. Ja sitten Oklo on yksi tämmöinen yhtiö sillä puolella kans, ja sitten oli vielä kolmaskin. SMR on myös sitten tikkeriltään kolmas yhtiö sillä puolella, jotka on viime vuonna niin ollut ihan hyvässä nousussa, ja varmasti tänä vuonna myös semmoinen yksi teema, ehkä tuon niin robotiikan ja avaruusyhtiöiden lisäksi, mikä voi olla semmoinen ihan mielenkiintoinen seurattava ainakin, että mihin suuntaan on menossa. Totta kai ehkä nykyinen markkinasentimentti oli ehkä vähän, sanotaanko, kuuma tässä jonkin aikaa, mutta totta kai ehkä tässä nyt, jos saadaan kunnon lasku tai korjausliike aikaa, niin silloin varsinkin kannattaa näitä voittajasektoreita ja teemoja seurata. Kyllä. Jo itsekin olen koittanut justiinsa miettiä, että mitkä ne tämän vuoden kuumat sektorit voisi olla. Noiden sun listaamien lisäksi niin voisi varmaan just sanoa vielä sen autonomisen ajamisen. Just koitin eilen tutkia sitä, että mitä yhtiöitä siihen oikein löytyy, kun siihen ei pörssilistattuja yhtiöitä niin hyvin löydy. Vähän sama ongelma kuin tuon robotiikankin suhteen. Siellä on paljon startuppeja, mutta ne ei välttämättä ole listayhtiöitä. Tai ne saattaa olla jonkun isomman yhtiön omistamia yhtiöitä, jolloin sitten taas siellä ison yhtiön liikevaihdossa tai tuloksessa ne on niin merkityksettömän pieniä, että se ei käytännössä auta sen ison yhtiön ostaminen. Niin autonomisen ajamisen puolelta löytyy 2 yhtiöä, mitkä on justiinsa hiljattain listautunut. Ovat varmaan huomanneet, että nyt on niin kuin oivallinen hetki, että voi niin kuin syntyä jonkunlaista hypeäkin tämän puolessa, mutta ongelma on se, että ne on molemmat kiinalaisia yhtiöitä. Toinen on Pony AI ja toinen on WeRide. Et se voi olla, että taas niin kuin jenkkisijoittajan silmin, niin ne ei ole niitä parhaita hype-osakekandidaatteja siitäkin syystä, että ne on kiinalaisia yhtiöitä. Joo, kyllähän kiinalaisista yhtiöistä on varmasti monia surullisia esimerkkejä, että miten niillä on käynyt. Monelle käynyt, varsinkin tämmöisille vähän pienemmille yhtiöille. Ja tietenkin se, että mitä Kiina ja Yhdysvaltojen välillä käy poliittisesti, niin se on aina iso riski, kun kiinalaisiin yhtiöihin vaikka ADRien kautta pyrkii sijoittamaan. Niin voi olla, että loppujen lopulta yhtenä päivänä sulla ei olekaan sitä omistusta enää sitä ADRn kautta, jos
pörssin kautta vaikka näihin pyrkii sijoittamaan. Kiinahan... Uskaltaisiko sijoittaa edes Alibaban tai Baidun osakkeeseen ADRn kautta? Niin, mulla on joskus ollut kiinalaisia yhtiöitä just ADRn kautta, mutta aika pitkälti luovuin siitä syystä, että ei ole varmuutta siitä, että miten näiden kanssa poliittisesti voi tulla käymään sitten. No, se oli ehkä jälkikäteen ja hyvä päätös luopua niistä, kun Kiinan talous on mennyt vessasta alas sen jälkeen tyyppisesti, mutta siinä on kyllä isot riskinsä, mutta onhan siellä Tesla, jolla on robotiikka ja autonominen ajaminen. Se on totta, että siellä varmasti ollaan niin kuin pitkällä siinä teknologiassakin ja pitkään sitä on odotettukin. Ongelma on vaan Teslan suhteen se arvostus. Eli siellä on yhtiön arvo on 1,3 biljoonaa tällä hetkellä ja ehkä 300 miljardia on sen autoliiketoiminnan arvo, niin siellä on nyt 1 biljoona sitten ladattu odotuksia näille sitten tulevaisuuden liiketoiminnalle siellä. Ja siinä vaiheessa, jos se lähtee toteutumaan, niin Tesla on halpa, mutta lyhyellä aikavälillä se on kallis. Kyllä, ja arvostushan ei ole hyvä mikä ajoitustyökalu, ja totta kai jos hype näiden teemojen ympärillä kasvaa, niin kyllähän Tesla on varmasti yksi semmoinen kandidaatti olla semmoinen ainakin hinnan perusteella voittaja. Sitten ehkä mitä se tulevaisuudessa on sitten oikeasti se liiketoiminnan kannalta ajateltuna, niin se on tietenkin toinen kysymys, mitä te varmaan olet siinä vähän parempi arvioimaan kuin minä, koska en ole mikään Tesla-asiantuntija kuitenkaan. Onko Tesla kuitenkin semmoinen yhtiö, mikä on sunkin portfoliossa ajoittain käynyt sitten, tai voisitko harkita niin kuin näillä perusteilla, jos pyrit niin kuin harukoimaan näitä voittajasektoreita, niin Teslan lisäämistä omaan portfolioon tämänkin vuoden aikana? Kyllä Tesla on ihan varteenotettava osake kyllä siinä mielessä. Ehkä osaltaan, mitä nyt Teslaakin seurannut, niin onhan se vähän volatiili, että hyvin semmoista ehkä selkeää trendinomaista liikettä on aina ajoittain nähtävissä, mutta sitten taas välillä tulee hyvin sahavia jaksoja ja se on ehkä vähän niin kuin altis silleen, että tulee chopatuksi sitten siinä osakkeessa, kun pyrkii hakemaan jotain paikkaa. Totta kai hyvin niin kuin semmoinen hyvin treidattu ja hyvin omistettu ja hyvin iso osake, missä on myös instituutioita mukana ja mä veikkaan, ja siinä onkin myös vähän semmoista liikehdintää, että moni varmaan yrittää myös sitten hakea niitä ehkä treidaajakin pois niillä hintaliikkeillä siellä, mutta ehkä semmoisessa vähän pidemmässä positiotreidissä, niin se voisi olla semmoinen ihan mielenkiintoinen yhtiö, jos vaikka nähdään, että niin kuin viikko- tai kuukausigraafilla alkaa olla semmoista niin kuin tasoa, että missä se on niin kuin pitkään ollut konsolidaatiossa ja siitä sitten lähtee breikkaamaan, niin se voisi olla ihan hyvä niin kuin tuommoiseen vähän pidempään pitoon. Mietitään vielä sun markkina- ja makronäkemystä, koska oma sijoitustoimintahan yleensä perustuu sitten myös siihen makro- ja markkinanäkemykseen, vaikka sitten pyrkiikin ehkä ajoittamaan erilaisilla teknisillä työkaluilla sitä tekemistä, niin mikä se tällä hetkellä on? Nyt jos mietitään, että sä oot ehkä ennemmin siellä niin kuin jenkkipäädyssä ja ajattelet sitä kautta niin kuin koko globaalia taloutta, niin miltä se jenkkilä tällä hetkellä sun mielestä näyttää? Niin on ainakin ollut jenkkipäädyssä tai jenkkiosakkeissa kiinni. Tällä hetkellä tietenkin, niin kun, jos katsotaan markkinapainotettuja indeksejä ja jenkki-indeksejä, niin onhan ne hyvin korkealle arvostettu. Tällä hetkellä P-luvut eteenpäin katsoen taitaa pyöriä siellä 2021 tason nurkilla, ja sehän oli erittäinkin kuuma tilanne siinä vaiheessa. Voi sanoa, että ehkä arvostus on jokseenkin korkealla jenkki-indekseissä markkinapainotetusti. Sitten jos me katsotaan Jenkeissä vaikka niin kuin small capia ja mid capia arvostusta, niin sehän on sanotaan jopa keskiarvon alapuolella tällä hetkellä, että se ei ole merkittävästi noussut tässä niin kuin oikeastaan tai on noussut tästä niin kuin härkämarkkinan aikana sieltä pohjilta, 22 pohjilta, mutta ei ole kuitenkaan kääntynyt semmoiseen ylikuumaan tilanteeseen se small ja mid cap osakkeet. Et kyllähän se niin kuin Magnificent Seven -yhtiöiden sekä tuloskasvu että myös arvostus on vienyt tätä jenkkimarkkinaa ylöspäin. Ja nyt vaan pitäisi sitten sen tuloskasvun ehkä siirtyä myös sinne small- ja mid-cappeihin, että se jenkki-indeksien lento saisi jatkossa myös jatkoa, sanotaan näin. Siellä ehkä niin kuin Jenkeissä, ylipäätään jos katsoo niin kuin makrokuvaa, niin kyllähän Jenkeissä on hyvä talouskasvu tällä hetkellä. Talouskasvuennusteet tälle vuodelle on koko ajan vaan noussut tässä viime aikoina. Semmoista yli 2% talouskasvua odotetaan sinne. Sinne on saatu markkinamyönteinen presidentti Donald Trump, joka varmasti tulee sitten, ja onkin sanonut, että tulee sitten suosimaan kotimarkkinayrityksiä, ja sitten ehkä enemmän nuo Trumpin poliittiset linjaukset on sitten
nähty tukevaan sitten sitä pienempää ja keskisuurta yritystä, sitten veronleikkaukset ja sitten erinäiset toimet sitten kotimaisen tuotannon palauttamiseksi ja sitten myöskin ehkä tariffit, mitä sitten ulkomaalle tulevalle viennille voisi tulla, niin saattaisi piristää sitä kotimarkkinakysyntää. Sitten sen lisäksi Yhdysvallathan on hyvin dynaaminen ja hyvin mukautuva talous, ja kyllähän siellä ne innovaatiot usein kukoistaa, ja kyllähän se puoltaa sitä, että jenkkeihin kannattaa aina jokseenkin katsoa ainakin tai sijoittaa jollain määrin omia varojaan, jotta pysyy myöskin sen ehkä innovaation ja teknologisen kehityksen kyydissä. Mutta ehkä niinku huolta herättää, no vähän tuossa jo mainitsin tuosta korkokehityksestä ja ehkä nyt sitten niinku inflaatiokehityksestä ylipäätänsä, että ydininflaatio taitaa pyöriä vielä jossain 3% ja me ollaan puhuttu siitä, että se inflaatio menisi sinne johonkin 2%, mutta matka on ollut aika hidas, miten se on sinne mennyt. Se on koko ajan ollut menossa sinne päin. Jukka on hyvin käynyt näillä Traders Clubilla inflaation datan sisällä olevaa dataa hyvin läpi, en mene ehkä sinne, mutta nyt kun tämä Trumpin valinta tuli, niin ehkä enemmän on tullut tai markkinoillekin heijastunut se, että Trumpin valinnat ja Trumpin hallinnon toimet voisivat olla inflatorisia tuolle markkinalle, ja tätä kautta inflaatioennusteet on ehkä Trumpin toimien tai Trumpin tulevien toimien, mutta myös ehkä sitten USA vahvan menon kautta ja vahvan työmarkkinan kautta niin vahvistuneet sitten tälle vuodelle. Ja tämä on sitten johtanut tietenkin siihen, että tai yhtenä syynä tuo inflaatio on sille, että korot on Jenkeissä noussut tässä viime aikoina aika merkittävästikin. Ja tässä on nimenomaan korot tällä hetkellä esillä ja ne on viimekin viikosta vaan jatkanut ylöspäin. Ja viime viikolla sanoin poikkeuksellisesti, että en yhtään ymmärrä, että mitä tässä niinku tapahtuu, että minkä takia tämä menee niinku tässä kulmassa ylöspäin tällä hetkellä. Mitäs tuolla tapahtuu? Siellä alettiin laskemaan korkoja. Kyllä, Fedi aloitti laskemaan korkoja tuolla syyskuussa ja se oli pohja Yhdysvaltain 10-vuotiselle korolle ja siitä se on noussut sitten 3,6 4,8 tällä hetkellä, kolkuttelee 5% rajaa. Ja kyllähän tuo inflaatiopointti, Trumpin valinta, Trumpin toimet esim. Tariffien ja haittamaahanmuuton kitkemiseksi on nähty, että se nostaa inflaatiota ja sitä kautta se korko on heijastunut, mutta varmasti se myös se Trumpin ehkä velanotto ja se niin kuin Yhdysvaltojen velkojen lisääntyminen, niin ehkä se voi nähdä, että se lisää Yhdysvaltojen riskiä ja tätä kautta sitten se koron pitää olla korkeampi markkinalla. Mutta näen, että tuolla oli pikkaista paniikkia ehkä Fedin suunnalta kun korkoa lähdettiin laskemaan sitten tuolla syyskuussa ja tuollahan oli sitten myöskin se Japanin carry trade-paniikki osui sitten aika hyvin yksin tuolla ja vähän oli semmoista paniikkia ilmoilla. Mä näen, että tuossa oli vähän just semmoinen Sell the News-eventti, aika hyvin osui tuohon sitten Fedin koronlaskujen aikaa ja nythän sitten koronlaskua ei enää odoteta kuin, onkohan niitä tällä hetkellä yksi odotuksissa tälle vuodelle. Itse asiassa ei enää sitä täyttäkään ole hinnoiteltu markkinoissa. Taisi olla eilen joku 0,24 se koronlaskuodotus koko vuodelle, eli se on lähtenyt kokonaan sieltä pois. Jos kanssa miettii sitä, että miten tuo korko-odotus on elänyt tässä viimeisen vuoden aikana, niin sehän on todella dramaattisesti heilunut puolelta toiselle. Viime vuoteen tultaessa taidettiin odottaa jotain 8 koronlaskua. Sitten silloin pahimmillaan oikeastaan tuossa huipussa huhti-toukokuussa, niin se taisi olla vähentynyt yhteen koronlaskuun ja sitten niitä kuitenkin tuli 4 siinä vuoden lopun aikana. Sitten korkoja lähdettiin oikeasti laskemaan, sitten se merkkasi sen yhden pohjan ja nyt taas ollaan niin kuin siinä tilanteessa, että melkein ollaan kaikki koronlaskut hinnoiteltu jo pois tältä vuodelta, niin onko tämä taas tämmöinen ylilyönti tähän suuntaan tällä hetkellä ja saadaan tämmöistä niin tosi vahvaa, mutta sahavaa liikettä ylös alas tässä? Vai uskotko, että tuo 10-vuotinen voi oikeasti lähteä tuosta yli 5% vielä? No kyllä se 5% varmaan semmoinen psykologinen raja siinä voi olla, että varmaan sitä varmaan yritetään ainakin, tai sinne varmaan yrittää ainakin tuo korko mennä, mutta kyllähän se tuo korkonäkymä ja ehkä nykyinen korko, niin taso ja ehkä se 5%, vaikka se nyt, ei se nyt oikeasti kerro mitään, että se on 5% vs 4,8%, mutta kuitenkin niin
kyllähän tuo korkotaso on yksi semmoinen niin kuin negatiivinen tekijä, mikä tuossa jenkkimarkkinoilla tällä hetkellä on. Ja varsinkin siellä päässä, kun puhutaan niistä yhtiöistä, mitkä on vaikuttanut eniten siihen jenkkien indeksien nousuun, ne Magnificent Seven-yhtiöt, niin niillä tietenkin se ehkä korkonäkymä vaikuttaa eniten siihen niin kuin arvostuspuoleen, koska ne kassavirrat on pitkälti tulevaisuudessa. Niin jos tämä nyt säilyy nykyisellä tasolla ja ehkä vielä nousee tuosta, niin varmasti siellä arvostuksissa voi ehkä niissä Max 7-yhtiöissä olla laskuvaraa. Tuloskasvun odotetaan niille olemaan tänä vuonna 20%. Että jos ne saa nyt semmoisen 10% tuloskasvua aikaa, mikä on varmasti ihan saavutettavissa, vaikka olisikin heikompikin talous tai talous kehittyisikin jostain tasosta heikomminkin, niin varmaan 10% tuloskasvu heille tai näille yhtiöille on hyvinkin saavutettavissa, niin eihän se niin kuin mitenkään katastrofitilanne ole Max 7 yhtiöille välttämättä ole, ellei tuo niin kuin korkonäkymästä arvostusta ihan merkittävästi laske. Ehkä niin kuin semmoinen yltiöpäinen näiden niin kuin isompien yhtiöiden omistaminen ei omaan silmään ole semmoinen ehkä paras taktiikka lähestyä. Ehkä jenkkimarkkinaa ylipäätänsä niin kuin, globaalia osakemarkkinaa tällä hetkellä. Mutta sitten taas sitten se small ja mid cap puoli, niin siellähän se tuloskasvun pitäisi niin kuin oikeastaan muutaman vuoden heikon jakson jälkeen piristyä. Se pitäisi olla noin 13% tänä vuonna SP500-yhtiöistä, kun katsoo sitä 493 ja muuta yhtiöitä, jotka ei kuulu Max 7 joukkoon. Niin jos se tuloskasvu saadaan, niin siellä voi olla mahdollista, että tulee tämmöinen niin sanottu double whammy-efekti, että saadaan hyvää tuloskasvua ja sitten arvostukset nousee samalla, niin sitten tätä kautta myös näiden osakekurssit voisivat nousta ehkä paremminkin jopa sitten kuin nuo Magnificent Seven-yhtiöiden osakekurssit sitten. Et kyllä niin kuin jenkkejä kun katsoo, niin kyllä mä ehkä suosisin enemmän sitä mid- ja small cap puolta, mutta sitten taas ehkä niin kuin indeksitasolla siellä on niin paljon semmoista huonoa yhtiötä, että sinne ei välttämättä kannata kaikkia roposia laittaa, koska jos korkotaso pysyy hyvinkin korkealla, niin totta kai siellä mid- ja small capissa on niitä yhtiöitä, jotka myös kärsii sitä merkittävästi, koska siellä on aika paljon enemmän velkaa kuin taas sitten siellä Max 7 yhtiössä, jolla on merkittävät kassapositiot. Et jos velkakuormat kasvaa siellä mid- ja small cap yhtiössä, niin se ei välttämättä sille indeksituotoille tarkoita hyvää, mutta sitten taas ehkä niin kuin se osakepoiminnan kannalta, niin tietenkin siellä voi ehkä olla niitä parempia helmiä tänä vuonna. Tässä oikeastaan näkyy tuo SP500 Equal Weight-indeksi. Tässä tultiin tuohon 200 liukuvalle keskiarvolle käytännössä eilen. Eli toi on ollut aika iso ja jyrkkä toi korjausliike, mikä nyt ollaan nähty tässä Trumpin virkaan astujaisten korvilla ja samoin tuolla Russellin puolella, eli nämä pienyhtiöt, niin siellä tultiin kanssa 200 liukuvalle keskiarvolle. Me jossain jaksossa käytiinkin nämä läpi, että aina kun tultiin viime vuonna tuonne 200-selle, saatiin näitä pitkiä häntiä, ostopaineista kertovia kynttilöitä, niin eiköhän sinne semmoinen eilen pamahtanut kanssa. Nyt katsotaan vaan, että pitääkö se vielä vai vaaditaanko vielä jonkunlaista isompaa liikettä tässä, kun on kuitenkin toi Trumpi tulossa Valkoiseen taloon. Onko se ensi viikolla? Ensi viikon tiistaina taitaa olla virkaan astujaiset, niin minkälainen lista muutoksia ensimmäisen viikon aikana tuutetaan sitten eetteriin, niin sekin voi jonkun verran heiluttaa markkinaa ja sitä sentimenttiä, että minkä tyyppisiä muutoksia tulee, että onko ne markkinamyönteisiä vai tehdäänkö eka niin, että otetaan ne kaikki ikävä lista eka alta pois ja sen jälkeen aletaan tekemään niitä hyviä juttuja vai mitä siinä tapahtuu, että varmastikin osittain sitä tämä markkina hermoileekin ja varmasti osittain kanssa näkyy se, että näihin pieniin yhtiöihin tosiaan se korkotaso osuu vahvimmin, niin viime viikolla kun sanoin, että se korkotaso ei markkinaa vielä juuri vaikuttanut, niin kyllä se itse asiassa on tänne niin kuin pienempiin yhtiöihin selkeästi. Isot yhtiöt on pitänyt markkinaa vielä ylhäällä, pääindeksit on ollut vahvempia, mutta näissä pienemmissä yhtiöissä se on kyllä viimeisen vähän yli kuukauden aikana näkynyt selkeästi tuo koronnousu. Kyllä. Ja tietenkin, että jos vaikka tekoälyteemaa miettii, niin sitten taas isommissa yhtiöissähän se on hyvin vahvasti läsnä ja jos tämä teema edelleen jatkaa niin kuin etenemistään, niin kyllähän ne investoinnit siellä isoissa yhtiöissä niin todennäköisesti pysyy kasvussa edelleen ja sitä kautta he varmasti pyrkivät myös hyötymään sitä tekoälystä ja tietenkin sanotaan, että aika vähässä on ne yhtiöt, joilla on niin paljon muskelia laittaa siihen tekoälyinvestointeihin kuin tuolla Max 7 yhtiöllä tällä hetkellä on ja myös halua laittaa sitä, mutta tietenkin siinäkin ehkä
vähän fundamenttianalyytikon silmään herää aina kysymys siitä, että kuinka paljon on tarpeeksi investointeja, että missä vaiheessa tulee se Facebookin metaversumi hetki, että me ollaan vähän liikaa ehkä investoitu semmoiseen, mistä me ei vielä tiedetä, että minkälaista liiketoimintaa me lopulta lähdetään sillä tekemään, että se on tietenkin aina huomioon otettava asia. Toi on hyvä pointti, toi megacap-yhtiöiden valtavat investoinnit. Tässä näkyy oikeastaan se hyppy, mikä viime vuonna ollaan nähty tuossa investointitahdissa, kun tässä on näitä suurimpia yhtiöitä, jotka vahvimmin on ehkä tuossa tekoälykehityksessä ollut mukana. Ehkä tästä pois lukien toi Apple, se ei niin vahvasti ole investoinut tuohon tekoälyyn, ainakaan noihin Nvidia-laitteisiin, joka näille muille yhtiöille on näytellyt isoa osaa tuosta investointitahdin kasvusta ja kokonaisuutena investoinneista, että kuinka paljon sinne suoraan Nvidialle menee rahaa. Ja nyt jos mietitään näiden investointien poistotahtia, ja kun Nvidia on siirtynyt tämän 1 vuoden sykliin näissä uusissa siruissa, mikä tarkoittaa sitä, että kun saadaan niin isoja parannuksia, niin hyvinkin nopeassa tahdissa, ehkä 1, mutta suurin piirtein 2 tai viimeistään 3 vuoden kohdalla nämä vanhat sirut, ei nyt ihan jätettä ole, mutta kuitenkin niin kuin, ei lainkaan enää sitä uusinta teknologiaa. Niin nyt kun viime vuonna oli ensimmäinen niin kuin megainvestointivuosi, nämä isot yhtiöt investoi ehkä 75 miljardia suurin piirtein tai vähän alle siitä. Tänä vuonna ennustetaan, että nämä isot yhtiöt investoi jopa yli 100 miljardia noin Nvidian siruihin. Kun miettii sen tuloslaskelmalle seuraavina vuosina nyt valuvaa poistotahtia, joka periaatteessa kumuloituu, niin se alkaa oikeasti vaikuttamaan näiden yrityksien tuloksiin, niin se on aika mielenkiintoista nähdä, että miten nopeasti nämä isot yhtiöt sitten alkaa monetisoimaan tekoälyä, koska tällä hetkellä ne ei vielä siihen kuitenkaan pysty. Joo, mä oon miettinyt niin kuin sen investointisuman kannalta, että miten ihmeessä ja millä aikavälillä nämä yhtiöt pystyy sen monetisoimaan sen investointisuman sieltä, mutta tuo poistokulma on tosi hyvä ajatus ja ei varmasti kaikki ole sitä ihan miettinyt, että totta kai jos vuosittain tulee aina uusi laite, niin se pitää sitten aika nopeasti sieltä poistaa tai se jää vähän niin kuin käyttämättömäksi tai voi jäädä käyttämättömäksi siellä. Mä arvelen, että siellä taustalla, en nyt asiaa ihan tarkasti tiedä, mutta totta kai taustalla voi olla myös se, että jos ja kun jokin uusi siru tulee Nvidialta ja sitä vanhaa sirukantaa on siellä, niin sitten totta kai ehkä pyritään sitten jälleen myymään markkinalle myös pois, koska sillä ehkä jos on ostanut sen vuoden vanhan huippusirun, niin sillä voi olla käyttöä sitten johonkin muuhun toimintaan sitten tuolla markkinalla ja tätä kautta saadaan ehkä jotain rahoja myös itselle sitä kautta takaisin ja pyritään sitten tai pystytään sitä käyttämään sitä uusinta teknologiaa ja ruveta sitä poistamaan, mutta nämä on tosiaan jännä, kun nämä on kaikki niin kuin investointeja tulevaisuuteen, mitkään ei ole vielä niin kuin oikeastaan kuluja yhtiöille ja sitten näillä investoinneilla pitäisi saada varmaan aika merkittävääkin sitten tulosta sitten jossain vaiheessa, mutta mä vähän heitin jo tuossa, että onko tämä, tai missä vaiheessa tulee ehkä se Facebookin metaversumi kohta, että eihän kaikki voi tulla tästäkään voittajina ulos, että kuka se lopulta sitten on se, joka näistä eniten hyötyy. Ja tietenkin niin kuin varmaan ehkä päällisin puolin helppo ajatella, että se on Microsoft, joka näissä on niin kuin kaikista eniten niin kuin pallon päällä, koska heillä on tuotteet, joihin voi näitä ominaisuuksia työntää. Mutta sitten taas voi kysyä, että onko Googlella paremmat edellytykset vaikka tekoälymallien kautta tai näiden generatiivisten mallien kautta tai tuoda parempia malleja markkinalle kuin niitä tällä hetkellä on. Tuossa on monia niin kysymyksiä, että mitä kautta haluaa ajatella sitä voittajaa, mutta varmastikaan kaikkien investoinnit eivät tule olemaan hedelmällisiä. Huomasitko myös sen, että kiinalaiset otti nämä megateknot nopeasti kiinni tai nämä laajat kielimallit ja sieltä tuli, oliko DeepMind-niminen kielimalli, joka oli käytännössä ominaisuuksiltaan aika samankaltainen kuin näillä Nvidian huippusiroilla kehitetyt mallit. En ole kyllä huomannut, mutta aika mielenkiintoista ja kiinalaiset on kyllä kovia kilpailemaan. Niin avaruusteknologiassa kuin kylmän sodan aikaan kuin sitten nykyään varmaan teknologiassa ja tekoälyssä. No nyt jos ynnäillään tässä vähän tätä näkemystä, niin mikä sitten taas osakemarkkinan näkökulmasta on se sun näkemys? Eli missä sä uskot, että SP500 on vaikka tämän vuoden lopulla? Mun mielestä tämä tuli tämä korjausliike hyvän aikaa. Trump on valittu ja Trump ei ole vielä vallassa. Trump voi hyvin
sanoa tämän osakelaskun olevan demokraattien syytä, Bidenin syytä, Kamala Harrisin syytä, ja ehkä tässä niin kuin Trumpin virkaan astujaisten jälkeen näen, että tämäkin dippi tulee olemaan aika hyvä ostopaikka Jenkeissä. Ehkä tietenkin aina haluaisi, että laskisi vielä vähän enemmän, että voisi ostaa sitten vähän halvemmalla, mutta hyvin tarkasti kyllä seuraan tässä nyt jenkkimarkkinaa ja siellä olevia osakkeita, niitä johtavia osakkeita, tai jotka ovat olleet johtavia osakkeita ja jotka pitävät ehkä nyt tässä laskussakin paremmin pintansa kuin vaikka yleinen indeksi pitää, niin sieltä voi ehkä katsoa, että missä voisi olla hyviä ostopaikkoja, mutta uskon kyllä, että SP500 tai ehkä jenkkimarkkina ylipäätänsä niin tuottaa tänä vuonna ihan kohtalaisesti, mutta ei kuitenkaan mitään massiivisia 20% tuottoa, sanotaan, että 5-10%. Aika maltillinen kumminkin, semmoinen keskituotto. Kolmas vuosi yleensä niin kuin karhumarkkinasta kun palaudutaan, niin ei ole mikään kaikista vahvin, ja tämähän on kolmas vuosi periaatteessa, mitä karhumarkkinasta palaudutaan, ja juuri nuo tekijät, mitä noista isosta yhtiöistä mainitsin, ja tuo korkopuolenkin riski ehkä arvostuksille, niin kyllä varmasti vähän rajaa potentiaalia. Tarkoittaako tämä sitä, että Helsingin pörssi tuottaa enemmän kuin jenkkipörssi? Kyllä mä sitä hartaasti toivon, mutta jos Euroopasta ylipäätänsä puhuu, niin kyllähän tässä nyt on pitkään jo odotettu sitä, että kohta se talous lähtee palautumaan ja kohta näyttää vihreämmältä aidan toisella puolella, mutta talouskasvuennusteet on edelleen laskenut tälle vuodelle, ehkä noin prosentin pinnassa tällä hetkellä, Suomelle noin 1,5% tänä vuonna, ja toivotaan todella hartaasti, että ne korot laskee ja sitä kautta kuluttajat innostuu lähteä ostoksille ja kuluttajan tilanne parantuu ja aletaan niitä asuntoja rakentaa ja asuntoja ostamaan. Mutta tuo korkopuoli on, kuten sanoin tuossa alussa, niin kyllä se on niin kuin Euroopalle etenkin niin erittäin iso mörkö tässä vaiheessa, iso riski, ja etenkin sitten Suomelle, että mun on vaikea nähdä tilannetta, että jos Jenkeissä korko nousee 5 tai 5 yli 10-vuotinen, ettei se heijastuisi Eurooppaan myös markkinakorkoihin, ja se on alkanut jo pikkuhiljaa heijastumaan, jos katsoo vaikka Saksan pundia tai vaikka Suomenkin valtiolainan korkoja ja graafeja, niin kyllä se on sielläkin jo alkanut nousemaan se korko. Ja se on tietenkin seurausta siitä, että se on maailman riskitön korko, mikä siellä liikkuu, se USA:n 10-vuotinen, se taas heijastuu muihin sitten korkoihin sitä kautta. Ja tämä on tietenkin semmoinen iso riski, mikä pitää ottaa huomioon. Ja kuitenkin sitten pitää muistaa se, että tunnelmat ovat olleet pitkään ja hyvin heikot ja hyvin aneemiset Helsinginkin pörssissä, ja sitä kautta se hinnoittelu ja se odotus ja konsensus ehkä siitä, että minkälaisia tuottoja sieltä olisi odotettavissa, niin on aika matala. Ja tätä kautta mä mietin, että se ei vaadi kovinkaan paljon, että me saadaan Helsingissä ja Euroopassakin sitten niissä heikommin kehittyneissä ehkä maissa niin parempia pörssituottoja kuin Jenkeissä tänä vuonna. Ja varsinkin jos puhutaan niin kuin markkinapainotetuista indekseistä, niin kyllä mä näen, että Euroopalla on tänä vuonna pitkästä aikaa ihan hyvät mahdollisuudet peitota jenkit ja Suomen on hyvä mahdollisuus peitota jenkit tänä vuonna. Tässä kuitenkin on ollut jo monta vuotta karhumarkkinaa ja arvostukset on erittäin matalia Suomessa ja ei tosiaan vaadi kuin aika maltillistakin palautumista niissä talouskasvu- ja tuloskasvulukemissa, että parempia tuottoja saataisiin. Tuossa kun sanoit sillä vähän naurahtaa jopa, että toivot, että Helsingin pörssi tästä elpyisi, niin onko sulla itsellä niin kuin omat sijoitukset sitten nimenomaan Helsingin pörssissä vai oletko keskittynyt nimenomaan näihin tällaisiin small ja mid cap jenkki tekno hypelappuihin kenties? No kyllä mulla isoin paino on Suomessa ja sen takia kyllä toivon, että Suomen markkina lähtee ja tietenkin Inderes-omistus on iso paino salkussa ja sen lisäksi on sitten tietenkin suomalaisia pienempiä yhtiöitä ihan nyt vaan muutama mainitakseni Remedy, Viafin Service, teollisuuden kunnossapitoyhtiö, Admicom, ehkä siihen sitä rakennusalan nousua vähän veikannut, että se ei ole sieltä rakentajista se yhtiö, vaan se on sitten ohjelmistoyhtiö rakennusalalta, joka sitten totta kai hyötyisi siitä, että rakennusala piristyisi ja siellä enemmän sitten ruvettaisiin investoimaan vaikka ohjelmistoihin. Nämä niin kuin semmoisia isompia positioita. Sitten siellä on niin kuin jäänyt ehkä jotain positiota myös siitä, kun mainitsin tuossa alussa, että saattaa jäädä kaupankäyntisäännöstön taakse. Sitten siellä on jotain erikoistilanteita ollut, että saattanut ostaa jotain sievikapitaalia ja halunnut saada sitä Borea-osakkeita ja sitten se diili ei mennytkään läpi ja sitten on jäänyt sinne salkkuun, kun on ollut väärä suositus, ei ole päässyt koskaan myymään niitä. Mutta tämmöisiä satunnaisia tapauksia siellä on, mutta ne nyt ei ihan hirveästi vaikuta siihen kokonaiskuvaan.
Sitten mulla on käteistä tällä hetkellä jonkin verran, tai aika paljonkin. Et mulla ei oikeastaan jenkeistä tällä hetkellä niissä swing- ja niin positiotreideissä tai ei ole oikeastaan positiota. Mulla on 2 osaketta, Alphatech ja toi GNTX Holdings. Älkää kysykö, mitä ne hirveästi tekee, koska en tiedä, mutta niillä tuloskasvun trendi on ollut hyvä taas tuossa eilen tulla molemmilta jopa vielä ihan hyvä ohjeistus tai tämmöisiä ennakkotietoja tämän vuoden tuloksesta ja ylitti odotukset. Mutta siellä mulla on ollut niin kuin vaikka Redditia ja Reddit oli semmoinen niin kuin hyvä osake kyllä viime vuonna ja vähän semmoinen niin kuin ihan semmoinen malli oppikirja esimerkiksi vaikka niin kuin mitä viimeisimmistä IPOista voi niin kuin uusista yhtiöistä löytää semmoisia hyviä keissejä. Ja Redditissäkin niin kuin se taustalla on myös se niin kuin fundamenttipuoli, että ei ole pelkkää niin kuin hypeä taustalla, että siellä on erittäin hyvin saatu se liiketoiminta käyntiin. Ja täältä oikeastaan graafista, jos katsoo, niin kyllähän niin kuin IPOissa yleisesti se niin kuin avaushinnan niin kuin ylittäminen, ehkä niin kuin täällä tai jopa tässä ehkä se niin kuin paikka, mikä on semmoinen niin kuin aika yleinenkin semmoinen NS-treidausstrategia, että IPOt saattaa usein niin kuin hakea sitä hintaa vähän alempaa, muodostaa semmoisen pyöreän pohjan ja sitten lopulta sitten breikkaa ylöspäin siitä kaupankäynnin avauksesta sen hinnan ylöspäin. Ja usein kun uusia yhtiöitä tulee, niin niissä on aika paljon semmoista tietoa vielä, mikä ei ole kaikkien saatavilla, ja sä pystyt aika nopeasti reagoimaan versus vaikka instituutiot, jotka haluaa sitä osaketta omistaa ja sijoittaa siihen. Ja jos sä näet, että se lähti käynnistymään hyvään suuntaan, niin siinä voi tietenkin saada aika hyviäkin tuottoja aikaan. Ja mutta tosiaan nyt kun tässä markkina on tullut alas, ja tässäkin tämä Reddittikin kävi jo omien myyntisäätöjen alapuolella, niin senkin on jo myynyt, niin aika paljon on käteistä tällä hetkellä. Kryptoissakin, kuten sanoin, niin sekin on semmoinen treidauspositio, ja sielläkin se markkina on jo kääntynyt jo hetken aikaa ollut aika heikko, niin sielläkin tällä hetkellä katselen paikkoja. Sanotaan, että niin kuin osakkeissa mulla on tällä hetkellä joku 25% ja sitten kryptossa joku 15%, että se kryptopositio ei ole mikään, että 50% salkusta, mutta sitten ehkä niin kuin puhutaan, niin kuin, että se treidauspositio olisi sitten ehkä niin kuin kryptojen kanssa joku 30-40% salkusta suurin piirtein. Riippuu vähän tilanteesta, että mikä on sitten vähän pidemmän aikavälin sijoituksia, mitkä sitten vähän lyhyemmän aikavälin sijoituksia, mutta käteistä on ehkä semmoinen 35% tällä hetkellä, 30% salkusta. No Tuomas haluaa tietää kanssa, että minne Bitcoin menee tämän vuoden aikana. No Bitcoinihan näyttää teknisesti ihan kohtalaiselta tällä hetkellä, se näytti eilen vähän heikommalta, mutta sinnehän tuli vaan ostopaineesta kertova kynttilä. Kyllä, se näyttää ihan kohtalaisen hyvältä tämän vuoden kannalta, jos tätä yhtä päivää ja muutamia viikkoa tässä katsoo, mutta totta kai tässä on ollut iso nousu ja takana ja se vaatii vähän sulattelua ja ehkä itse just odotan vähän semmoista, ja tässä on nytkin saatu vähän semmoista sivuttaisliikettä ja sitten katsotaan ehkä sen Trumpin valtaan astuesta jälkeen Bitcoinillekin voi olla aika hyviäkin ajureita taustalla sitten, Bitcoin-reservit ja muut, mitä sitten Elon Musk ja Trump saa hallinnassa aikaan kryptojen osalta, niin seuraan tätä ja sitten myös muita kryptoja. Sitten ehkä joidenkin mielestä näitä shitcoineja tuolla kryptomaailmassa, ja varmaan voi olla vielä ihan hyvä vuosi näillekin, mutta vielä on vähän semmoisessa wait and see-moodissa, että ei se nyt kaikkialla kuitenkaan ihan niin hyvältä näytä, jos vaikka Ethereumiakin katsoo, niin ei se niin hyvältä näytä kuin Bitcoin esim. Tällä hetkellä, että siinä on vähän enemmän vielä tekemistä. Niin kuin Bitcoin maksit sanoo, niin kaikki menee loppujen lopuksi nollaa Bitcoinia vastaan. Kyllä, näin ne väittää. Hyvä, tuli taas jytkympi jakso, kun oli vieras paikalla, ja saatiin aika kattavasti se kasaan, että kuka Olli Koponen, mitä sä teet työksessä plus sitten vapaa-ajalla, ja saatiin aika hyvä markkinakatsauskin tähän jaksoon rakennettua. Muistakaa käydä katsoa Inderesin YouTube-kanavat, ja teillä on Spotifyssa ja muut audiokanavat, teillä tulee hyvää sisältöä, eli muistakaa käydä ehdottomasti pistämässä myös Inderesin kanavat seurantaan. Ollilta tulee nimenomaan näitä jenkkikatsauksia ja sulla tulee näitä yhtiökohtaisia katsauksia, ja
ja näin poispäin. Muistakaa pistää myös Nordnetin somekanavat seurantaa ja pistäkää peukut tälle videolle ja niin päin pois. Niin me nähdään ensi viikolla taas ihan normaalin tapaa ja kiitoksia Ollille, kun pääsit käymään. Kiitos paljon. Kiitoksia paljon. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.